Ja tervetuloa tänne kuntavaalipaneeliin, kaikki osanottajat ja panelistit. Meillä on tänään panelisteina Saara Antturi, Luukas Karjalainen, Tobias Mäkiluoma ja Petriina Punna. Ja tämä tilaisuuden kulku on sitten seuraavanlainen, eli ensin kuntavaalipanelisti kerrallaan esittelee omia kuntavaaliteemojaan. Ja sen jälkeen panelistit keskustelevat keskenään näistä teemoista. Siinä kun he kertovat näitä asioita, niin varmaan tulee monellekin sitten mieleen kaikenlaisia asioita, mistä voi sitten sitä jutun juurta löytää. Ja sitten kun nämä panelistit ovat saaneet tämän kierroksensa loppuun asti, niin tässä jää yleisökysymyksille aikaa 15 minuuttia puoli tuntia. Ja tallenne lopetetaan kello 19.30, mutta sen jälkeen saa vielä jäädä tänne, jos on keskusteltavaa, koska Myyrmäki-talohan menee kiinni kello 20, että lähdetään viimeistään 7:10 täältä ulos sitten. Eli tervetuloa vielä kerran ja sitten voidaan varmaan aloittaa. Hei, mä oon Saara Antturi ja oon tosiaan ehdolla sekä kunta- että aluevaaleissa. Nyt toista kertaa molemmissa vaaleissa. Ja täällä näkyy nuo mun numerot 395 ja mä en muista ikinä toista. 2104, se on liian vaikea. Mutta mä oon vantaalainen, koen olevani, vaikka olenkin Helsingissä syntynyt. Eli siellä kasvanut ja myös viettänyt aikaa Nashvillessä ja Dublinissa lapsuudessani ja sen puolesta myös kaksikieliseksi koen itseni. Eli englanti ja suomi on mun kielet. Mä oon Vantaalle muuttanut 2014 ja siitä asti sitten täällä Länsi-Vantaalla pyörinyt, eli mulle on tullut hyvin tutuksi tämä Myrmäki-Martinlaakso-akseli ja nyt viimeisimpänä Pähkinänrinne. Mulla on 2 lasta, 11 ja 8-vuotiaat. Ja mitäs niin. Eli koulutukseltani olen varhaiskasvatuksen opettaja. Olen joutunut kuitenkin tämän alan taakseni jättämään useammasta syystä. Ihan tämmöinen, mikä tässä mun teemoissa sitten myös tulee esille. Eli mä nykyään olen asiakaspalvelualalla. Mä olen tämmöinen valmennusasiantuntija. Valmennan siis meidän tiimiä ihan asiakaspalvelun laadun asioissa. Eli hyvinkin eri suuntaan tässä lähtenyt uralla. Mutta tässä oli tarkoitus kertoa, että miksi vasemmisto, ja se oli tärkeä kysymys ja myös itselläni tärkeä aihe. Eli ihan ensimmäisenä toki se, että vasemmistoliitto vastaa mun omia arvojani ja se on hyvinkin saumatonta, että sieltä se löytyy. Ja siihen, että mä voin luottaa siihen, että mitä täällä puuhataan. Ja vasemmistoliitto on ainoa, mikä itsellä näkyy, että tekee juuri sitä, mitä oikeasti sanoo. Ja pyrin siihen myös itsekin ja sekin on todella hyvä asia. Ja todella ajetaan ihan kaikkien asiaa, eikä vain harvojen. Mutta eli tosiaan, koska on tämä varhaiskasvatuksen tausta itselläni, niin olen tämän varhaiskasvatuksen teemana myös nostanut tässä kuntavaaleissa esille. Mulla on työkokemusta, mä voisin sanoa, että rupeaa olemaan jo, mä oon ehkä 100 päiväkodissa käynyt, en valehtelematta, kun tein erilaisia sijaisuuksia ja on totta kai myös pidempiä opettajan töitä tehnyt, mutta on nähnyt tosi laajasti koko pääkaupunkiseudun oikeastaan varhaiskasvatuksen tilannetta ja toimintaa. Ja koska varhaiskasvatus todellakin on investointi kaikilla tavoilla, niin senkin takia haluan sitä myös korostaa, koska me tiedetään, että se oikeasti maksaa moninkertaisesti itsensä takaisin kaikki se, mitä sinne panostetaan. Ja
tähän liittyen niin tämä henkilöstön hyvinvointi on mulla myös sen takia esillä, koska tosiaan itsekin on joutunut alan jättämään sen takia, että työolot ei ole kestävät. Se on tosi harmi, koska rakastan sitä monella tapaa. Ja sen takia olen nostanut tässä esille tämän, eli nämä riittävät työntekijät, mikä myös vasemmiston vaaliohjelmasta löytyy. Eli tämä 3+1-malli, että joka mahdollisimman moneen ryhmään palkattaisiin yksi ylimääräinen työntekijä tämän lakisääteisen 3 lisäksi. Ja myös, että sillä tavalla pystyttäisiin takaamaan sitä omaa henkilökuntaa. Ja tämä kaikki ei ole vaan niin kuin työhyvinvointiin, vaan vaikuttaa siihen varhaiskasvatuksen laatuun, siihen miltä se päivä näyttää myös sieltä sen pienen ihmisen silmissä. Riittävä palkka, siitä on ollut parannuksia siitä, kun olen itse ollut opettajana viimeksi onneksi, mutta se on jatkuvasti pidettävä esillä. Osaamisen puutetta on myös, eli meillä ei ole tarpeeksi päteviä opettajia läheskään kaikissa päiväkodeissa, pätevää henkilökuntaa ylipäänsä, eli siihen myös tämä niin kuin riittävä ja oikea koulutus liittyy ja myös tällä palkalla voidaan houkutella silloin myös ihmisiä jäämään, kuten näillä hyvillä työoloilla, niin alalle. Mitäs siellä oli vielä? Niin, no tämä työympäristö tässä myös, eli jättipäiväkoteja näitä, mitä nyt rakennetaan paljon, yhdistetään, niin siellä ei ole kestävä lasten eikä aikuisten olla. Ja se vaikuttaa todella paljon, niin en näitä Vantaalle toivo sen enempää. Mä oon nostanut tässä sitten myös tämän niin kuin työn hyvinvoinnin laajemmin sen takia esille, ja tämän kuvan on mun tytär valinnut tähän, ja mun mielestä se oli ihan osuva, koska työhyvinvointi sinne kotiin asti myös ulottuu, eli näihin koiriin ja omiin lapsiin kanssa, mutta tässä olikin myös nostettu vaaliohjelmassa tämä, eli tämä laadukas työnantajapolitiikka, joka lähtee henkilöstön hyvinvoinnin edistämisestä. Tämä koskee totta kai sekä kuntaa että hyvinvointialuetta, ihan jokaista sektoria. Nämä, mitä mä oon nyt tässä listannut, niin on vaan pieni osa siitä, eli totta kai näihin liittyy muuta. Mutta ajatuksena tämmöinen niin kuin vauvasta vaariin ajatus, eli kun me pidetään ihmisestä huolta koko elinkaaren ajan, silloin kun me pidetään meidän henkilöstöstä huolta, me voidaan sillä tavalla, meillä on tarpeeksi henkilökuntaa, jotka viihtyy työssään, niin palvelut toimii. Ja oikeastaan tämä oli niin kuin kiteytettynä minun asiani. Kiitos kuuntelemisesta. No niin, kiitoksia. Nyt sitten heräskö teillä mitään ajatuksia tästä Saaran esityksestä? Annat sä? Joo, anna vaan Petriinalle siitä sitten. Joo, kiitos Saare. Mielenkiintoisia, erittäin ajankohtaisia teemoja. Tästä itse en ole niin varhaiskasvatusalalla asiantuntija, mutta on kuullut, että nyt sitten tätä varhaiskasvatusoikeutta oltaisiin rajaamassa. Onko sulla siitä parempaa tietoa, mielipiteitä? Se on aika huolestuttava trendi, vähän niin kuin sieltä vanhushuollostakin. Että vähän tuntuu siltä, että nykyhallitus haluaa molemmista elinkaaren päistä niin kuin sitten enemmän kotiin, eli naisten vastuulle tai hoivaan. Niin onko sulla tähän kommentteja? Kiitos. Tosi mielenkiintoinen kysymys. Ihan niin kuin kun kysyit, että tiedänkö enemmän, niin mulla ei niin kuin ihan tarkkaa nyt tässä ole, niin kuin, mutta totta kai niin kuin itse just kannatan sitä, että sitä ei rajata, koska se on niin kuin oikeus, se on lapsen oikeus, se on myös perheen oikeus, se on, niin kuin, se että me pystytään tarjoamaan laadukasta varhaiskasvatusta ja tukea perheitä kaikissa eri tilanteissa, niin on tosi tärkeää. Ja tämä rajaaminen, mikä on ollut niin kuin monilla eri tavoin puheena, niin ei palvele niin kuin pitkällä aikavälillä millään tavalla. Mutta tosi tärkeä osa myös asiaa. Mä halusin lisätä tähän, että Saara, siihen sun mainokseen, joka oli siis tuolla somessa, niin siihen tuli hyvin karkeita kommentteja. Eli tämän tyyppisiä, että se on pelkkää vokea ja kommunistien aivopesua, tämä varhaiskasvatus. Ja mä sitten ystävällisesti vastasin, että teillä varmaan on sitten vaimot kotona sitten hoitamassa niitä lapsia siellä, niin se keskustelu loppui siihen. Eli ihan selkeästi huomaa, että jotenkin
tämä niin kuin tämä varhaiskasvatus mielletään sellaiseksi, että siellä lapset jotenkin aivopestäisiin. Samalla tavallahan väitetään kouluistakin. Ja niin kuin käsittääkseni on väitetty niin kuin aikojen alusta, että tätä kommenttia on niin kuin siis, kun on varhaiskasvatuksen historiaankin tutustunut, siellä on tätä keskustelua käyty, mikä on hyvin, hyvin erikoista. Ja kun joskus on puhuttu, niin kun puhutaan eri tavoilla, nykyään puhutaan varhaiskasvatuksesta, puhutaan päiväkodeista, puhutaan niin kuin, mikä se on, niin tarhasta, mistä mä en niin kuin itse tykkää ollenkaan. Vaikka sitten tämä tulee niin kuin kindergarten, mikä tarkoittaa puutarhaa, mutta tämä suomalainen lasten tarha sanana niin kuulostaa vähän ehkä enemmän eläintarhalta. Mutta siitähän se on lähtenyt, eli tarpeesta niin kuin laittaa ne lapset säilöön johonkin sen työpäivän ajaksi. Eli ajatellaan, että siitähän tämä tarve lähtee, mikä on sitten erikoista, että joku kokee, että sitä ei tarvittaisi. Joo, ja mun mielestä vielä sekin sitten, että mitä pahaa siinä on, että siellä on yliopistotason ihmisiä, niitä lapsia, niin kuin niille opettamassa rajoja ja sosiaalisia taitoja. Oliko jollain vielä? Lukas. Mä oon Lukas Karilainen ja mulla oli se vaan huomiona, että myös se työntekijöiden vaihtuvuus on tosi raskasta niille lapsille. Että se ei ole mitenkään kiva niitä kohtaan, että siellä ei pysy työntekijät, kun siellä ei pysty olla töissä, kun on 30 lapsen ryhmässä on 2 työntekijää about. Niin ei se oikein riitä ja sitten siellä jaksaa olla töissä, niin totta kai sitten lapset kärsii siitä, että siellä vaihtuu työntekijät, just kun ne on tavallaan oppinut luottaa johonkin ihmiseen ja silleen, mutta joo, eipä muuta. Kyllä, ja toi on ihan, ja just tätä kun sanoin, että on 100 jopa päiväkodissa kiertänyt, niin se helpotuksen katse, mikä päiväkodissa on, kun sinne saapuu koulutettu sijainen, kun ne katsoo, että sä oot okei. Että meidän joskus mä oon kuullut paljon tätä ja myös kokenut itse sen, että se sijainen on niin kuin vaan yksi lapsi lisää, jota pitää siellä paimentaa. Ja nimenomaan se, että kun olisi enemmän sitä työvoimaa, niin silloin myös sairaspoissaoloja pystytään esimerkiksi korvaamaan joustavammin. Ja niitä varmaan olisi myös vähemmän silloin, kun ihmiset viihtyy siellä töissä ja voi hyvin. Tämä on oikeasti tosi, tosi tärkeä asia. Ja on ollut myös niissä tilanteissa viimeisimpänä, kun olin alle 3-vuotiaiden kanssa töissä, että on ollut jopa yksin, eli ihan laittomassa tilanteessa 10 alle 3-vuotiaan kanssa. Se on niinku, että totta kai tämmöisiä tapauksia on harvoin, mutta niitä tapahtuu jatkuvasti, ja ei saisi tapahtua missään nimessä. Onko Tobiaksella mitään? Tuliko sulle mieleen mitään tästä? Kyllä mä niinku käytännössä voin niinku kommentoida justiin tähän, mutta se ehkä koskee sitten hyvin pitkälti sitä, miten mä jatkan sitten mun puheenvuoroa tässä seuraavaksi. Okay. Joo, mutta on niin jotenkin vaikea löytää sanoja siitä, että se jotenkin olisi huono asia, että pidetään siitä huolta, että lapset pystyy niin kuin saamaan tukea tulevaisuutta varten, että heistä tulee toimivia yhteiskunnan jäseniä. Se on jotenkin niin vaikeaa sanoittaa, että miksi tämä olisi jotenkin paha asia, huono sijoituskohde. Petriina, oliko sulla vielä? No vieläkö ollaan Petriina Punna tosiaan, ja vieläkö ollaan Suomen monikulttuurisimmassa kaupungissa Vantaalla, niin pakko nostaa tämä kielikysymys esiin, että tällaistakin on kuullut ja Saaralla varmaan ehkä yleisössäkin on niin kuin parempaa tietämystä tästä, että miten nyt sitten, kun on kuulemma ryhmiä, joissa ei lapset eikä aikuiset puhu suomea kovinkaan hyvin. Toki varmaan jotain minimisuomea voi puhua. Ja toisaalta työvoimapulaa, että tarvittaisiin ja pitäisi maahanmuuttajia saada vieraskielisiä töihin. Ja on itse tuolla työllisyys- ja kotoutumispalvelussa ollut pitkään tai 5 vuotta, niin näen tämän, että kiinnostusta olisi tulla sille alalle. Mutta vaatimukset on usein aika kovatkin sitten päästä. Niin miten näet tämän siis, että mihin suuntaan tämä on kehittymässä tämä sitten suomen kielen kehittyminen päiväkodissa, kun ei ole edes suomenkielisiä opettajia ja hoitajia enää? No siis mä en ole nyt ollut itse siis tosiaan varhaiskasvatuksessa töissä muutamaan vuoteen, mutta totta kai niin kuin seuraan tilannetta aktiivisesti ja on just täällä Vantaalla nimenomaan tehnyt töitä ja just tämä tärkeä pointti, että ollaan täällä
niin kuin monikielisimmässä kaupungissa. Ja se näkyy todellakin. Mä muistan kerran laskeneeni, että mun 14 lapsen ryhmässä oli 9 eri kieltä. Niin totta kai se tuottaa haasteita ja siihenkin tarvitaan sitä resurssia. Meillä on olemassa ihan siis tämmöinen koulutuskin niin kuin monikulttuurisuuden opettajien ja sitä koulutusta voidaan siellä päiväkotien sisällä lisätä. Ja tätä kieliopetusta myös näille vieraskielisille niin kuin henkilökunnalle, että voidaan mahdollistaa sitä, että sinne mä oon kokenut todella arvokkaita tilanteita, kun mun viereisessä ryhmässä on ollut vaikka töissä esimerkiksi venäjänkielinen työntekijä, joka on pystynyt auttamaan mua kommunikoimaan sen lapsen kanssa, jolta ei vielä löydy ne suomenkieliset sanat. Eli me tarvitaan myös sitä osaamista. Hyvä pointti toi. Oliko vielä mitään huomioita? Jos Mä tosi mielelläni vielä yhden asian lisää, jos on aikaa. Tosi kiva. Joo. Mulla tuli mieleen vaan sit tästä myös siis just se, että tämä mun oma kokemus, mikä tässä eniten, niin kuin, minkä takia nämä työhyvinvointiin liittyvät asiat tulee, niin se, että kun varhaiskasvatus on sensitiivistä. Oikeastaan ajatellaan kaikkia näitä kunnan palveluita. Me tarvitaan herkkiä myös. Me tarvitaan erilaisia ihmisiä, erilaisia osaajia, mutta sensitiivisiä ihmisiä. Tämä mun niin kuin lempeä lähestymistä ja myötätuntoa, mitä mä oon tuossa mun vaalisloganissakin maininnut. Ja semmoiset ihmiset on yleensä ne, jotka palaa loppuun. Ja ne on yleensä ne, jotka lähtee sieltä. Ja sitten sinne jää ne ihmiset, jotka ovat myös arvokkaita, jotka ei ole yhtä lailla pehmeitä ja sensitiivisiä, mutta me tarvitaan tasapainoa. Tai sitten sinne jää sellaisia ihmisiä, jotka joutuu kovettamaan itteensä, joutuu olemaan. Ja jos sä mietit sitä, sä sanoit Luukas siitä niin kuin lapsen päivästä, kun aikuiset vaihtuu, ne on kireellä, niillä on niin kuin koko ajan sairauspoissaolot lisääntyy ja lopulta siis jää pois. Mulla on mun varhaiskasvatuksen niin kuin opinnoista samana vuonna aloittaneista useampi jättänyt alan ihan kokonaan. Ja mäkin olen siirtynyt aivan täysin toiselle alalle ja kuitenkin koen, että musta voisi olla siellä hyötyä. Joku päivä toivottavasti vielä. On se jännä siinä mielessä, että jos ensinnäkin se, että hirveän monet puolueet puhuu siitä, kuinka aikuisten ja naisten varsinkin olisi hyvä päästä niin kuin nopeasti työelämään. Ja just sen takiahan meillä on tätä päivähoitoa. Ja sitten siinä on myöskin se, että niin kuin ne sanat ei mitenkään vastaa sitä todellisuutta. Että puhutaan, että pitää olla päivähoitoa ja näin poispäin. Ja silti koko ajan niin kuin vähennetään ja kiristetään. Ja mun mielestä se, että kun sä otit sen työhyvinvoinnin tässä niin kuin puheeksi, niin se on niin kuin äärettömän tärkeää. Taisi olla muuten Minja Koskelakin, joka siitä puhuu siinä tentissä. Vieläkö löytyy jotakin, tuliko sulle Luukas, Petriina, Tobias mitään mieleen vai siirrytäänkö me seuraavaan aiheeseen? Tästä aiheesta varmaan. Joo, mä pidätän täällä vaan niitä. Lopussa sitten. Joo, mulla löytyy kyllä vielä, joo. Mutta jatketaan ihmeessä, kun ollaan hyvässä aikataulussa. Joo. Eli me voidaan sitten tosiaan lopussa sitten keskustella tästä varmaan ihan kaikkien kanssa. Mä laitan tähän nyt sitten meidän Luukas Karjalaisen. Eli tässä on sun esitys sitten. Eli kerrotko vähän itsestäsi? Moikka, mä oon Luukas Karjalainen. Mä oon 24-vuotias nuori transmies tuolta Vantaan Kaivokselasta ja mun lapsuus on ollut aika vauhdikas, että mä oon kasvanut lastenkodeissa ja ne asiat on itselle tosi tärkeitä myös niitä parantaa sijaishuoltoa ja myöskin lastensuojelua ylipäätään ja varsinkin ehkäisevää lastensuojelua, koska ehkäisemällä sitä ongelmaa me pystytään vaikuttaa siihen, että sitten ei tarvitsisi myöskään olla niin tukossa kaikkia lastenkotien. Että se on yksi aihe. Mutta mä oon palvelulogistiikan työntekijä tällä hetkellä. Mä opiskelin sen palvelulogistiikan työntekijän ammattiperustutkinnon tuossa vähän aikaa sitten.
Ja ennen sitä mulla ei ole ollut mitään tutkintoa ja mä oon ollut pitkään työttömänä. Mä olin ensimmäistä kertaa 22-vuotiaana töissä silleen kunnolla. Ja sit mä paloin yllättäen loppuun, kun mulla oli 13 tunnin työpäiviä yllättäen siellä. Ja koko aika piti olla ylitöissä, mutta ne on tosi tärkeitä, että just mitä Saarakin sanoi, että pidetään huolta meidän työntekijöiden terveydestä, koska sitten se tarkoittaa, että me pidetään myös niiden omien lasten terveydestä huolta. Me pidetään niiden läheisten terveydestä huolta, koska se ulottuu tosi niin kuin laajasti ihmisen elämään, että minkälainen olo silloin töissä tai missään muuallakaan. Ja valitettavan usein myös työpaikkakiusaamistakin on, niin kuin, mutta siitä vaan puhutaan harvemmin. Mutta mä harrastan jääkiekkoa itse ja brasilialaista jujutsua ja sitten mä piirrän paljon. Ja vasemmistoliitto, mä valitsin vasemmistoliiton ennen kuin mä olin 18, että oli niin kuin, mä seurasin paljon vasemmistoliittolaisia ja ne olikin ainoastaan, melkein oikeastaan ainoat esimerkiksi, kenellä olisi ollut näitä muun sukupuolisia ehdokkaita. Et joka vuosi mä katsoin sieltä listalta, että onko täällä ketään. Ja sitten vasemmistoliiton listoissa oli niin kun, joskus jopa useampi, että se oli hyvä. Ja arvot kohtaa kyllä omien arvojen kanssa, ainakin suurilta osin. Aika lailla melkein kokonaan, mutta ei kuitenkaan ole mikään, kaikki on yksilöitä. Mutta just se, että vasemmistoliitto auttaa heikommassa asemassa olevia ja se ei ole heidän vika, että ne on heikommassa asemassa, vaan heidät on laitettu siihen asemaan niin kuin yhteiskunnan ja kapitalismin niin kuin ansiosta. Että itse siis olen kommunisti itse asiassa, että se on, se on itselle tärkeää. Ja vähävaraisille on lisättävä mahdollisuuksia harrastaa. Esimerkiksi silloin, kun mä olin itse toimeentulotuella, mä en pystynyt käymään treeneissä, koska mulla ei ollut siihen varaa. Ja sitten mä en ole sellainen, että mä käyn hirveästi millään metsäkävelyillä ja se ei ole itselle sellaista mielekästä, niin sitten se ei oikein. Ja itselle on ollut tosi tärkeää niin kuin liikkua kuitenkin ihan lapsesta asti, niin sitten ne mahdollisuudet pitää mahdollistaa myös vähävaraisille. Että silloin, kun mä olin jälkihuollossa, niin siellä toki mahdollistettiin todella hyvin, mutta sitten kun täytin 23, kun hallitus leikkasi siitäkin, niin mulla loppui se jälkihuoltokin, niin sitten itsellä loppui sitten harrastaminen hetkeksi siihen, koska ei mulla vaan ollut siihen varaa. Ja on paljon lapsiperheitä, kenellä ei ole varaa, ja niitä, ketkä sitä tukea antaa, on yhdistyksiä kyllä, mutta niille ei riitä resurssit siihen, että ne koko Suomeen niin kuin tukee. Että meidän on tehtävä jotain, että se asia muuttuu, koska harrastukset on oikeasti kaikkien oikeus. Ja sitten liikuntapalveluissa on otettava sukupuolten moninaisuus huomioon. Mä en itse asiassa esimerkiksi pysty käymään uimahalleissa, koska mä oon trans, että Vantaalla varsinkin on sellaiset, että menet siihen pukuhuoneeseen, miltä ulkoisesti näytät. Se on se sääntö täällä. Että yritä siinä sitten itse miettiä, että miltäs mä nyt oikein näytän, että vähän haastavaa. Että mä en oikein tiedä, että se siinä tiskiltä sitten varmaan kertoo mulle, että mikä mä oon. Että esimerkiksi Tampereellahan on olemassa täysin niin kuin uimavuoroja transihmisille ja siellä saa olla kaikki just siinä uima-asussa, kun he haluavat. Että tänne Vantaallekin voi sitä ottaa ja muutenkin Helsingissäkin sukupuolesta riippumatta saa olla niin kuin yläosattomana rannalla ja Vantaalla siitä soitetaan poliisit. Et niin kuin, joo. Ja pukuhuoneet on vähän pelottavia itselle tai silleen, että mä en tiedä, että silloin alussa, kun mä en ollut vielä aloittanut kunnolla mun transitioitumista tai sitä, niin sitten mä en uskaltanut mennä mihinkään, missä on pukuhuoneet, koska mä en tiennyt kumpaan mä menen. Mä ahistan jopa käydä vessassa niin kuin, muualla kuin kotona, koska mä en tiennyt mihin mä menen. Mutta Martinlaaksossa on sukupuolineutraali vessa ainakin tuolla siellä, että se on hyvä, mutta joo. Ja sitten liikuntapaikoilla pitää ottaa huomioon myös saavutettavuus kaikille. Että uimarannoille pitää saada sellaisia ramppeja, että pyörätuolillakin pääsee uimaan. Ja muutenkin niin kuin sellaista esteettömyyttä, että siis
jos tänne tulisikin vaikka sellainen liikuntamyllyn tapainen paikka, niin siellä ei saisi olla todella kirkkaat valot ja hirveästi meteliä. Et täytyy olla saavutettavaa myös kaikille, kenellä on aistiyliherkkyyttä. Et se saavutettavuus ei tarkoita pelkästään sitä, että sä fyysisesti pääset sinne paikalle, vaan sitä, että sä pystyt niinku olla siellä. Ja no, just itsellä noi on aika tärkeät teemat ja mä en muista enää, mitä mieltä mä olin tuosta vikasta. Mutta... Joo, eli me puhuttiin tästä ja sä kerroit, että koska siis noita järjestöiltä on hallitus leikannut niin valtavasti just kolmannen sektorin järjestöiltä, jotka järjestää nimenomaan sit erilaisille tämmöisille niin kuin erityisryhmille tai siis mitä nyt on näitä järjestöjä, niin niitä leikattiin tänä vuonna tietty osuus ja saattaa olla, että esimerkiksi potilasjärjestöiltä saatetaan viedä 1/3 rahoituksesta. Niin silloin kaupungin on jotenkin niin kuin astuttava siihen kehiin. Tästä me puhuttiin. Mutta oliko sulla vielä täällä? No sitten, joo, näitä oli vielä näitä. Joo. Mun kuntavaaliteemoja on ensinnäkin joukkoliikenne ilmaiseksi, koska se ei ole saavutettavaa, jos siitä pitää maksaa 100 euroa. 3 minuuttia. Ja, jos sä maksat kuukaudessa 100 euroa siitä, että sä pääset bussilla paikasta A paikkaan B, niin sä mieluummin otat sen sakon ja maksat sen jonkun kanssa yhdessä. Et ei tossa ole mitään järkeä. Et ei se ole niinku mitenkään joukkoliikenne, vaan se on niinku harvojen liikenne. Ja selkokielisyys on tosi tärkeää myös muitakin kuin vieraskielisiä ajatellen. Et itselle, kun mä kuulun vammaisiin, niin mä en esimerkiksi työllisyyspalveluissa mä en pärjää, koska mä en ymmärrä niitä palveluita. Niitä ei ole tarpeeksi yksinkertaisesti selitetty. Niin mä en ole saanut sieltä esimerkiksi sitä työmarkkinatukea, koska aina ne on evännyt sen jollain syyllä, koska mä en ole ymmärtänyt tehdä jotakin. Et niitä pitää uudistaa, niitä palveluja niin kuin ihan laajemminkin. Ja... Sitten sulla oli toi kunnan viranomaisten. Joo, no kunnan viranomaisten, no niitä on paljon niitä viranomaisia, mutta joo se kielenkäyttö pitää olla sellaista, että kaikki ymmärtää. Tai niin, silleen, no jos miettii vaikka poliiseja, mitä mä en mielellään mieti, niin jos sä sanot jollekin esimerkiksi autistiselle lapselle, että mitä sä teet, että kävelee ja stimmailee ulkona, niin jos se pelästyy sua, niin ethän sä mene niinku huutamaan silleen, että pysähdy, jos ei se taju pysähtyä. Mulla on itsellä kehitysvammainen ja autistinen niinku lapsi, kenen huoltaja mä oon, niin enhän mä niinku, että jos tulee poliisi vastaan, niin voi olla, että se olisi niinku tosi kiinnostunut siitä asiasta, mutta mitä sitten, kun tuleekin sellainen tilanne, että se lähtee karkuun tai jotain, niin mä en oikeastaan rehellisesti luota siihen, että ne saa sen turvallisesti takaisin mulle, jos ei niinku, anneta koulutuksia siihen. Joo. No niin, nyt tämä olikin se sun viimeinen dia sitten. Joo. Eli heräskö teillä kysymyksiä tämän Luukaksen esityksestä? Haluan olla aina ekana äänessä, No, mutta kyllä ole vaan nyt, Petriina. saako sen edellisen? Ota se, joo. Tässä nyt. Elikkä tämä. Eikö se Edellinen. Joo. No niin paljon. Joo, siis kiitos Luukas, ihan mielettömiä teemoja ja kiitos rohkeudesta, kun sä oot vähemmistöjen edustaja, tuot niin kuin tosi rohkeasti näitä asioita esiin. Noista harrastusmahdollisuuksista olisin kommentoinut vaan, että onneksi ja varmaan suuri osa tietääkin, nyt on keväällä tällainen vähävaraisten perheiden lapsille auennut tällainen rahasto, mistä voi hakea ja niin kuin sanoit, niin järjestöistä on aiemminkin voinut hakea ja itse kun on yksinhuoltaja joutunutkin hakemaan eri järjestöistä, mutta tämä on tosi hyvä tämä uusi rahasto. Oliko siellä nyt sitten 1,5 miljoonaa jopa vai? En muista ihan tarkkaa summaa, mutta se on hyvä tietää. Mutta sitten näistä olisi kiinnostanut nämä jälkihuoltopalvelut, niin pystytkö sä niistä niin kuin kertoa tarkemmin, että niin kuin sä sanoit, että ne oli kattavia ja miten nyt niitä sitten hallitus on leikannut? Pystytkö sä niitä vielä avaa? Mut kiitos paljon. Joo, pystyn. Siis jälkihuolto on, jos sä oot ollut lastensuojelun sijoituksessa vähintään 6 kuukautta, niin sulla on siinä vuonna, kun sä täytät 18, sulla on oikeus saada jälkihuoltoa. Ja se tarkoittaa, että sä saat jälkihuollon kautta asunnon
ja he maksaa sun vuokran. Ja sitten sun ei tarvitse ottaa opintolainaa, vaan sä saat perustoimeentulotukea, opintotukea ja asumistukea. Ja he kustantaa, siinä on vähän suurempi budjetti kuin aikuissosiaalityössä, että aika isokin, koska siinä käytetään lastensuojelun lakeja. Siinä ei käytetä niin kuin aikuisten lakeja, vaan lastensuojelun. Niin siellä on, muistaakseni oliko 300 euroa vuodessa harrastuksiin ja sitten bussikortti on niin kuin heiltä ja lääkkeet ja jos tarvii joskus vaikka terapiaa, niin ne maksaa nekin. Et niin kuin, se on tosi kattava, mutta sitä leikattiin niin, että me saatiin se just kun mä olin yhdessä järjestössä, missä me saatiin se ikä nostettua 25, niin ei mennyt kauaa, kun nyt se laskettiin 23 ja mä tipuin itse pois siitä. Joo, siis ihan samaa mieltä Petrinan kanssa, että tässä oli tosi paljon ja sen takia mä olin hetken tässä ihan hiljaa, kun mä yritin muistaa, että mitä kaikkia ajatuksia ja kysymyksiä mulla tuli. Niin kuin ylipäänsä tämä saavutettavuus niin kuin kaikilla eri tasoilla, niin kuin tosi tärkeä teema. Ja kun sä itsekin sanoit, niin sulla on kokemusta niin kuin monesta eri näkökulmasta tästä asiasta. Ja niin kuin esimerkiksi tämä harrastustoiminta, niin mä mietin sitä, että kun sä puhuit toimeentulotuesta ja sitten kun ihmiset sinne toimeentulotuelle joutuu, niin sielläkään ei oteta huomioon esimerkiksi tällaista tarvetta, kuten harrastaminen, mikä on hyvin perustavanlaatuinen tarve. Ja se loppujen lopuksi niin kuin voisi hyvin pienellä tuella antaa. Että koska tämmöinen hakeminenkin on raskasta myös se, että joudutaanko sä haet jo valmiiksi tukea jostain, niin sitten sä haet vielä tukea niihin harrastuksiin ja näin. Mä olisin halunnut sulta vielä ihan kysyä tälleen, kun sanoit, niin sun näkökulmasta sanoit just tästä, että on pelottanut mennä niin kuin pukukoppeihin ja käydä julkisissa paikoissa muutenkin, kun ei tiedä, että mihin kuuluu. Ootko sä kokenut tässä mitään kehitystä? Ja onko siellä joku semmoinen asia, mihin sä osaisit tarttua, että sä ajattelet, että jos me tätä tehtäisiin nyt enemmän, niin tämä olisi, saatko kiinni kysymyksestä? Jotenkuten. No siis mä en osaa sanoa, että onko siihen mitään sellaista helppoa ratkaisua, että mun mielestä se, että ei vaan jaoteltaisi niin paljon tavallaan, kun on muutenkin niin paljon sukupuolen moninaisuutta, niin mitä sitten kun muun sukupuoliset ja ihmiset, ketkä on sen, niin kuin sen sateenvarjon alla, että siellä on paljon eri identiteettejä, niin mihin he menevät? Että pitäisi olla niin kuin semmoinen niin kuin gender neutral vaihtoehto, sukupuolineutraali, joo, niin se vaihtoehto pukkarille ja vessoille joka paikassa, ei harvoissa paikoissa, vaan ihan kaikkialla. Koska kaikilla meillä on tarve käydä vessassa ja vaihtaa vaatteet salilla ja käydä suihkussa salilla silleen, että meitä ei hakata. Joo. Joo, toi on muuten aika siis, jos ajatellaan näin, että nyt kun esimerkiksi vaikka Myyrmäen uimahallia laajennetaan, niin nyt sitten, jos vaan pääsette valtuustoon tai lautakuntiin, niin ottakaa nämä asiat esille siellä. Nämä on hirveän tärkeitä siis silleen, että sehän ei niin kuin sillä tavalla maksa mitään, jos ne suunnitellaan sinne valmiiksi, eikä se ole keneltäkään pois. Et kun tämä on usein se, että vedotaan siihen, että ei voida sen takia. Mutta siis miksei me voida ottaa huomioon kaikenlaiset ihmiset? Saara. Juuri tämä ja se, että kun nyt uusta uimahallia suunnitellaan, rakennetaan, niin aika paljonhan näissä on niin kuin jumiuduttu johonkin vanhaan ajatukseen. Tuntuu, että no näin on mennyt. Yritin puolisolleni, joka on Etelä-Amerikasta kotoisin, niin selittää, että miksi jossain uimahalleissa pitää olla tietynlaiset uimahousut, niin en mä osannut sitä selittää. Mä vaan, niin vaan on, että johonkin usein vedotaan, totta kai näihin löytyy hygienia tai jotain, mutta et loppujen lopuksi muuallakin päin esimerkiksi maailmaa on löydetty muita toimivia tapoja. Ja tämä, mistä puhuit näistä pukukopeista, niin tiedän, että Petrinalla tulee esimerkiksi yksinhuoltaja-asiat myös, mikä sekin on haaste, kun sä meet yksin aikuisena lapsen kanssa, joka ei pärjää yksin pukukopissa. Ja sitten sulle sanotaan, että hän ei saa tulla sinne johonkin sun kanssa. Sitten ei voi mennä, siis yksinhuoltajana itsekin olleena, niin on tosi vaikea
mennä myös ihan lasten kanssa välillä uimaan, jos sulla on semmoinen lapsi, joka ei vielä sen tietyn maagisen ikärajan jälkeen yhtäkkiä on kypsiä, niin pärjääkään yksin. Eli tämä on niin kuin tosi laajasti koskee niin kuin ihan käytännön tasolla kaikki. Ja mun mielestä oli myös tosi tärkeä esimerkiksi se, niin kuin näiden, vaikka niin kuin Petriina on työllisyyspalveluissa, niin että miten ne sanotetaan esimerkiksi että miten sä haet niitä, esimerkiksi sitä työmarkkinatukea tai työttömyyspäivärahaa, että jos sä et ymmärrä sitä kieltä, mitä siellä käytetään, että omasta kokemuksesta voin sanoa, että mä oon joutunut soittamaan Kelaan ja mä oon kysynyt, että onko tämä myönteinen vai onko tämä kielteinen päätös. Enkä pidä itseäni siis niin daijuna, ettenkö ymmärtäisi niin kuin suomen kieltä. Mutta siis se oli niin kapulakieltä, että mä en ymmärtänyt kerta kaikkiaan. Että tästä pitäisi päästä tästä tämmöisestä byrokraattisesta kapulakielestä eroon ihan ehdottomasti. Joo, joo. Joo, ihan samaa mieltä ja pahoittelut nyt työllisyys- ja kotoutumispalveluiden puolesta, mutta voin vähän lohduttaa pientä niin kuin pilkettä silmäkulmasta, ei me aina itsekään ymmärretä kaikkea siellä, koska lait muuttuu ja lain tulkinta on vähän moninaista ja virkailijakohtaistakin, mutta näistä asioista ei varmaan striimiin kannata kauheasti enempää kertoa. Mutta mä olisin vielä näistä uimahalliasioista ja hyvä nosto Saaralta. Mulle ei tullut mieleen, kun sattuu tulee tytär, mutta varmaan jos on eri sukupuolta, niin sitten tulee näitä ongelmia, mutta näistä uimahalliratkaisuista, niin tietääkseni Vantaalla on ollut näitä musliminaisten uimavuoroja on ainakin ollut. Ja sitten ihan tällainen, mikä meille ehkä kantasuomalaisille ei tule heti mieleen, että joissain kulttuureissa ei ole niin kuin soveliasta, että vaikka miespuoliset näkee uimahallin niin kuin lasien läpi, niin kuin naisia uimapuvuissa. No niin, jos sä vaikka sitten Topias aloitat tämän sun esityksen, ole hyvä. Minä olen tosiaan Topias Mäkiluoma ja mä oon kuvallisilmaisen toteuttaja. Teen juuri paljon tällaisia keikkatöitä sinne sun tänne. Teen erityisesti nyt tällä hetkellä puolueelle itse viestintää. Ja se on myös, mitä mä oon nyt tässä vaalien alla ja sitten käyttänyt paljon, miten olen käyttänyt mun ajan tässä. Ja Vasemmistoliitto oli hyvin päivänselvä valinta minulle silloin viime eduskuntavaalien alla. Ja se on syventynyt yhä entisestään tässä vuosien varrella tämä sitoutuminen tähän puolueen toimintaan. Ja olisin vähän jatkanut sitä, mutta No niin, siinä joo. Sitä, että siis puolue on justiin tämmöinen, niin on ainoa puolue, mikä on aidosti valmis vaikuttamaan siis tällaisiin syvärakenteisiin asioihin yhteiskunnassa ja on valmis ratkaisemaan ongelmia täällä eikä lievittämään niitä. Ja siksi mä luotan tähän puolueeseen enemmän kuin muihin. Ja kaiken ytimessä tässä justiin on tämä, että kaikki mitä me voidaan tehdä paikallisesti ja kansainvälisellä ja kansallisella tasolla liittyy siihen, että me voidaan sijoittaa enemmän ihmisiin. Siis näissä, kun me aletaan vasemmistoliitossa poliittisia muutoksia, niin tässä on aina kyse siitä, että me halutaan priorisoida tavallisia ihmisiä, koska meillä ei ole oikeastaan mitään muuta, mitä voitaisiin poliittisesti edistää. Ja sen takia se lähtee tästä niin kuin lähipalveluista, mitä me nyt kunta- ja aluevaaleissa yritetään ajaa eteenpäin, että se on se kohde, mihin me panostetaan, että me saadaan ihmiset pysymään yhteiskunnassa mukana, että ketään ei jää heitteille tästä toiminnasta. Ja että meillä on oikeasti kasvava ja toimiva yhteiskunta tulevaisuudessakin. Vainanko työn? Joo. Ja sen takia meillä on tosi kriittisessä asemassa se, että me jatkuvasti kiistetään tätä leikkauspolitiikan tarpeellisuutta. Että meillä on koko ajan puhuttu siitä, että jotenkin välttämätöntä etsiä tällaisia leikkauskohteita, että meidän pitäisi jotenkin purkaa näitä instituutioita ja rakenteita, mitä me ollaan panostettu nyt ylläpidetty vuosikymmeniä. Meillä on niin kuin hyvinvointivaltion rakenteet ja kaikki tällaiset palvelut, mitä me ollaan tehty sitä varten, että ihmiset pystyisivät toteuttamaan itseään ja ylläpitämään heidän omaa arkea. Ne ei ole enää itsestäänselvyyksiä. Ja siksi meidän pitää tunnistaa myös, että minkä takia tällaista leikkauspolitiikkaa harjoitetaan. Ja se on suurelta osaa siksi, että meillä on poliittisia intressejä eri ryhmissä, erityisesti
oikeistolaisittain, sanon näin. Ja heidän intressinä on siis ajaa tällaista markkinatalouden aatetta ja sen mukaan sijoittaa enemmän firmoihin, joiden tarkoituksena olisi ylläpitää suomalaista taloutta ja yhteiskuntaa. Mutta me ollaan nähty siitä, että suuri osa näistä tuotoista menee siis yksityisiin säästöihin, mikä on suoraan pois meidän valtion ja paikallisostain pois meidän taloudesta. Ja se on sitä rahaa, millä me ollaan ennen pystytty rahoittamaan meidän palveluita ja elämää. Ja se on oikeastaan hyvin pitkälti tässä kaiken. Mua harmittaa, että mä en pysty hirveän suoraan ilmaisemaan mitään. On hyvin vähän aikaa, hyvin vähän toisia aiheita, mutta siis se lähtee, mitä me tehdään niin kuin paikallisesti. Että me yritetään tukea tällaista, niin kuin, sijoitetaan infrastruktuuriin, sijoitetaan nuoriin, sijoitetaan siihen, että ihmistä pidetään huolta kaikissa heidän elämänvaiheissa. Selvä. Eli mulle tuli tästä heti mieleen tämä kvartaalitalous. Eli sehän niin kuin on se oikeastaan meidän yhteiskunnan hirveän iso riesa, että firmat ajattelee kvartaaleittain, että ne ei niin kuin ajattele, siis sanotaan näin, että ei ajatella niin kuin pidemmälle muuta kuin ehkä sitten jotkut tällaiset yritykset, joissa on, mutta varsinkin pörssiyritykset hoitaa tätä kvartaalitaloutta. Ja jos on pörssiyritys tai oli mikä tahansa yritys, niin ne tuotothan menevät sitten yleensä aina osakkeenomistajille. Ja meillä on paljon kaikenlaisia niin kuin yrityksiä, joiden omistajina on tämmöiset kasvottomat, vaikka amerikkalaiset eläkerahastot. Ei niitä kiinnosta suomalaisten hyvinvointi eikä veronmaksu. Ne haluaa parhaimman tuoton, ne haluaa mahdollisimman paljon saada irti niiden työntekijöiden selkänahasta, jotka niissä tämän tyyppisissä yrityksissä tekee töitä. Tuliko teille mieleen mitään näistä Tobiaksen tosi niin kuin, tärkeitä teemoja? Saara. Kiitos Tobias. Tuli paljon. Saanko nähdä sen, missä taaksepäin? Joo. Mä en nyt muista, mikä. Se oli vielä yksi taaksepäin. Joo, tää oli ihana, kun täällä oli nämä 5 K:ta, niin kotoutus, kuntoutus, koulutus, kulutus, kasvatus. niin, mutta tää oli niin kuin mun mielestä tosi tärkeä, kuten siis kaikki aiheet on. Tämä on vaikeaa, kun mäkin olin sillä, että kun mä haluan kaiken, niin kun mä haluan tuoda, niin ymmärrän tuon ajatuksen. Mutta olisin mielelläni niin kuin kuullut tästä kestävästä kaupunkikehityksestä. Niin kuin vielä, että onko sulla joku sellainen, niin kuin, tai mä tiedän, että sulla on joku visio, niin onko sulla joku, mitä haluaisit lisätä siihen? Tosi mielelläni kuulisin. Kiitos. Tämä olikin selkeästi haaste tässä, että oli struktuuria tämän esityksen ytimessä, että meillä puuttuu tällaiset suorat aiheet. Ja mitä tulee tällaisen kaupunkikehitykseen, niin siinä ytimessä tulee heti ensimmäisenä mieleen siis tämä julkisen liikenteen laajentaminen ja se hintatason nollaaminen mahdollisimman nopeasti, koska se on sitä kestävää tapaa rakentaa kaupunkia, että me pystytään asumaan laajemmin, pystytään rakentamaan palveluita paremmin, helpommin lähestyttävästi ja että me pystytään laskemaan samalla autoilun päästöjä. Tämä on hyvin monipuolisia asioita, mitä pystyy tekemään jo ihan kehittämällä liikennettä ja sillä, miten se vaikuttaa suoraan siihen, miten voidaan rakentaa sen ympärille. Ja se on ehkä ensimmäinen. Mä haluaisin kysyä, että mitä mieltä sä oot sitten siitä, että sen takia, että me rakennetaan lisää asuinpaikkoja, luonto kärsii tai silleen, niin tuli vaan mieleen. Tietenkin mun mielestä pitää olla aina luonnon ja kaiken muunkin realiteetit vastassa, että me ei voida hävittää luontoa sen kustannuksella, että se pitää jotenkin kompensoida aina. Ja sitä mun mielestä vasemmisto on tehnyt tosi hienosti jo, että me otetaan huomioon niin kuin ihmisiä tukevaa kasvua samalla, että me suojellaan luontoa. Onko Petriinalla, tuliko mieleen mitään?
Minusta Tobias on tämmöinen visionääri ja voisin melkein suoraan eduskuntaa sinut. Sinne kuulut vähän korkeammalle tasolle kuin tänne lähi- ja kaupunkipolitiikkaan. Ei vaan, mutta siis, että oli kehu, että tosi hienoa ja upea tämä visuaalinen toteutus. Ei oikeastaan, saako vielä, oliko tämä nyt ensimmäinen? Otetaanko me se ensimmäinen sitten täältä? Vai Tai jos sä pläräät vähän niitä eteenpäin, koska kyllä mullekin jotain tuli, mutta vähän niin kuin Topiaksellakin pikkasen nyt lyö tyhjää. Leikkauspolitiikasta, tuliko mitään mieleen? mieleen? Ja mun mielestä tämä oli niin kuin aika hyvä, että sä niin kuin nostit sen esiin, että vasemmistoliitto on ainoa puolue, jossa niin kuin näihin rakenteisiin pyritään. Että tämä leikkaus, millä niin kuin perusteella näitä leikkauksia sitten tehdään, että sen sijaan, että näitä tehdään tuosta vaan, niin pitäisi niihin rakenteisiin ja niin kuin ilmiöihin tarttua. Niin musta tämä oli aika hyvä nosto sulta, jos mä ymmärsin oikein sun. Mutta mä en itse varmaan näin hienoa, näin visionääristä niin kuin pystyisi. Että hienoa, että joku pystyy tuolla ylätasollakin liikkumaan. Niin kiitos. Saara? Joo, ja tuosta leikkauspolitiikasta ja tästä hyvinvoinnista, mistä molemmat niin kuin puhuttiinkin tässä, niin tulikin just niin kuin mieleen se, että sä sanoit jonkun tosi hyvän lauseen, jonka mä unohdin jo, mutta siitä mä niin kuin olin, että just noin. Mutta että kun puhutaan investoimisesta, niin kun puhutaan oikeistolaisittain investoimisesta, niin puhutaan hyvin eri asiasta kuin mitä sitten tästä näihin rakenteisiin puuttumisesta, mistä me puhutaan. Eli siitä, kun ihan oikeasti voitaisiin investoida ihan aidosti tulevaisuuteen ja oikeasti tuottaa nimenomaan siis niin kuin myös sitä taloutta, myös rahallisesti, kun investoitaisiin ihmisten hyvinvointiin. Että miten paljon oikeasti, no tässä ei ole kukaan vielä maininnut toistaiseksi esimerkiksi tätä työajan lyhentämistä, että kun sitä on testattu, se on todettu toimivaksi, se on huomattu, että se lisää hyvinvointia, se lisää tuottavuutta, siinä on niin kuin semmoisen niin kuin ytimessä, joo, mä vaan halusin tämän tuoda, koska just tämä leikkauspolitiikka, kun puhutaan niin kuin aina rahaa ja apua mihin se ja meillä ollaan velkaa ja kaikki niin kuin katoaa, mutta kun se tuntuu se tulevaisuuteen katsominen välillä olevan jotenkin vähän hukassa näissä. Ei, mä sanon, että hyvä nosto. Joo. Mulle tuli tässä niin kuin hyvin voimakkaasti mieleen se, että kun nämä on todellakin arvovalintoja nämä leikkaukset, että me pistetään niin kuin miljardit, mä en tiedä kuinka paljon se on suunnilleen se on se esimerkiksi yritystuet. Ja ne yritystuet menee yleensä fossiilienergian niin kuin käyttöön, eli yritykset käyttää niitä fossiilienergiaan. Tai sitten ne maksaa niillä osinkoja. Esimerkiksi viime vuonna muistaakseni Viking Line sai yritystukea 19 miljoonaa ja sitten antoi osinkona 18 miljoonaa. Se voi olla, että se oli päinvastoin. Mutta siis ne luvut, että me maksetaan esimerkiksi jonkun yrityksen osinkoja sit näillä yritystuilla. Ja nämä on joku pyhä lehmä Suomen yhteiskunnassa, että näihin ei uskalleta puuttua ollenkaan. Että meidän yhteiskunnassa tuetaan mieluummin jotain muuta kuin niitä ihmisiä, jotka tavallaan muodostaa sen yhteiskunnan, koska eihän olisi yrityksiä, ellei heillä olisi työntekijöitä. Ja sitten se, että työntekijöiden hyvinvointihan on ihan valtavan tärkeä asia, mutta se ei vaan nykypäivän yrityksissä ainakaan ole mikään ykkösprioriteetti. Nyt on ihan pakko kysyä vielä, että oot sä Päivi ehdolla? Sun kannattaisi kyllä olla ainakin seuraavissa, on pakko sanoa. Varmaan muutkin miettii samaa, kun sulla on niin paljon tuosta taloudestakin tietämystä. Niin, mä oon ollut suurin osa elämästäni yrityksissä töissä, niin mä tiedän sen systeemisiä. Tuliko vielä muuta mieleen? Mulla tuli mieleen se, että esimerkiksi siis mun mielestä tämä on tämmöinen ajatus, mutta mun mielestä on hassua, että me ymmärretään, että lapset ja nuoret tarvitsevat kesäloman ja sen pitää olla näin ja näin pitkä ja heillä täytyy olla tämän pituiset
koulupäivät ja siellä pitää olla tämän verran taukoja, niin itse ainakin koen töissä sen todella raskaaksi, että mulla on vain 12 minuutin tauko kertaa 2 ja 1 ruokatauko. Ja sit mun pitää niinku koko se loppupäivä olla töissä ja keskittyä siihen. Ja sit niinku itselle se on tosi raskasta, että mulla on itsellä niinku kuitenkin paljon oppimisvaikeuksia ynnä muuta. Että mä itse tarvitsen sen tauon. Niin mitä me voitaisiin tehdä tavallaan sitten sen edistämiseksi, että niinku töissäkin otetaan huomioon sitä niinku ihmisten moninaisuutta? Tämä ei ihan suoraan liity siihen, mutta toi työn lyhentäminen tulee heti siihen mieleen. Tämä oli hyvä sattuma, että tästä mainittiin, koska mä tein tästä juuri julkaisun tuossa, olisiko ollut viikko sitten. Ja sehän on tutkittu, että se oikeasti tukee ihan firman tuotantoa itsessään jo. Ja myös tietenkin työntekijöiden elämää, että niin kun me vaan yksinkertaisesti lähdetään purkamaan niitä työaikoja, koska se ei välttämättä aina ole linkissä siihen, että kuinka paljon me pystytään saamaan niin kuin tuottoa sillä tekemisellä. Koska nythän se liitetään suoraan siihen, että onko sulla niin kuin työtunteja, ei työtulosta. Niin meillä ei ole mitään syytä olla vähentämättä tällaisia aikoja. Mutta tehän voisitte nyt, jos pääsette tuonne valtuustoon, niin ehdottaa, että Vantaa voisi tehdä kokeilun tämmöisestä työajan lyhentämisestä. Niin tästähän eikö Funda ja Minttu juuri tehnytkin. Okei, eli mahtavaa. todella niin kuin juuri tätä Vantaalle kaivataan. Ja Vantaa voisi myös tässä olla niin kuin edelläkävijä ehdottomasti. Kyllä. Tuohon tartuin, mitä Luukas sanoi, että noin niin kuin tiukat noi taukoajat, niin se esimerkin voisin kertoa. Mä oon tehnyt jo 25-30 vuotta toimistotyötä ja sehän on helppoa verrattuna niin kuin esimerkiksi kaupan alaan. Mutta sitten mä oon kakkostyönä, kun mä oon yksinhuoltajana joutunut lisätienistejä hankkiin, niin ollut myyjänä, siis ihan tämmöisenä kassamyyjänä isoissa tavarataloissa vuokratyöfirmojen kautta, niin siellä on just huomattu tätä samaa, että mä oon ollut ihan järkyttynyt näin toimistotyöläisenä siihen taukojen vähyyteen. Sä ehdit suunnilleen kävellä sinne taukohuoneeseen, ehkä käydä vessassa ja se tauko jo loppu. Ja sitä kellotetaan joissain paikoissa oikeasti ihan sekunnilleen. Nämä on ihan niin kuin jäänyt jälkeen kyllä niin kuin yhteiskunnan kehityksestä ainakin nämä kaupan alan tauot ja se on naisvaltainen ala sekin sitten. Oli pakko tähän kommentoida. Hyvä, kun nostit Luukas tämänkin esiin. Oliko sulla vielä jotain? No, ei oikein. No niin, tuliko Saaralla tai Tobiakselle mitään muuta mieleen? Mun mielestä tämä oli erittäin vaikuttava esitys, niin kuin teidän kaikkien esitykset on ollut tähän mennessä, että mainittakoon se nyt tässä. Mutta jos ei nyt ole, niin me voitaisiin jatkaa sitten Petriinan esityksellä. Odotatko hetken, niin mä saan täältä sen esille, sen sun esityksen, niin käydään se sitten läpi. Noin. Joo, hei vaan vielä kaikille. Ja Petriina Punna tosiaan 52-vuotias kotoutumisen asiantuntija tuolta Pakkalasta Keski-Vantaalta ja tässä Länsi-Vantaan vasemmistossa toiminut 5-6 vuotta. Ja mulla ei ollutkaan siitä sitä, mitä muilla oli päivin ohjeiden mukaan, että Joo. Miksi vasemmisto, mutta voin sen Mut sä voit kertoa. Joo. Eli mä oon nyt ollut 9 vuotta puolueessa ja oikeastaan se lähtee tuolta. Mä oon Suomi-Venäjä-seurassa toiminut aktiivisesti yli 20 vuotta järjestötaustaa ja siellä huomasin sitten tuossa, silloin 9 vuotta sitten, että aika monet on myös vasemmistoliitossa ja siellä sitten eräs helsinkiläinen Suomi-Venäjä-seuran jäsen, joka oli myös vasemmistoliitossa, sanoi, että mulle voisi sopia tämä puolue ja sitten kun aloin heräämään tähän yksinhuoltaja-problematiikkaan, josta on tullut minun lempilapsi ja josta kirjoitan puoluetoverini kanssa kirjaa tällä hetkellä, niin oikeastaan tämän omakohtaisen yksinhuoltajakokemuksen takia sitten lähdin niin kuin näitä asioita alun perin ajamaan, mutta se on sitten ollut pitkä tarina ja vienyt eri poluille tämä, mutta sama kuin muillakin, että vasemmistoliitto on niin kuin heikompien puolella ja se linja pitää. Et välillä mä oon miettinyt, onko vasemmistoliitto tarpeeksi feministinen, koska mä oon kova feministi, mutta sitten mä oon löytänyt tieni tonne vasemmistonaisten hallitukseen Valtikkaan ja siellä mä oon saanut tätä isoa feministiä sitten toteuttaa enemmän, että kun tässä on kuitenkin kaikenlaisia ihmisiä vasemmistoliitossakin, että ei kaikki ajattele tietenkään samalla tavalla aina. Mutta tämä on se
taustani ja koulutukseltaan filosofian maisteri, venäjän kieli ja kirjallisuus pääaineena ja siellä Suomi-Venäjä-seurassa toimin aktiivisesti, johdan tätä Suomi-Venäjä-seura Vantaata ja ollut Venäjä-yhteistyössä ja ulkomaankaupassa ja nyt sitten 5 vuotta siellä työllisyys- ja kotoutumispalveluissa tuolla Tikkurilassa. Ja tosiaan niin mulla on 3 vaaliteemaa. Yksi on tämä yksinhuoltajien tukeminen, eroperheiden auttaminen on yksi, josta tiedän eniten. Sitten työni kautta tiedän myös pitkäaikaistyöttömistä aika paljon, koska hoidin heidän asioita sekä kantasuomalaisten että maahanmuuttajien tuossa 3 vuotta työllisyyspalveluissa. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä tämä kotoutujien tilanne, eli Vantaan kasvavan vieraskielistön väestön kotouttaminen, niin nämä mä oon nostanut, mistä mulla on eniten kokemusta, tämmöisiä konkreettisia teemoja näihin vaaleihin. Ja toista kertaa ehdolla kuntavaaleissa ja ensimmäistä kertaa aluevaaleissa. Mutta tässä nyt tuon Elina Wallinin kanssa, joka on Helsingin puolelta ehdolla kuntavaaleissa, niin hänen kanssa ollaan kirjoitettu tai ollaan haastateltu noin 51 huoltajaa tässä puolen vuoden aikana ja näiden haastattelujen pohjalta on jo noussut selkeitä tiettyjä teemoja ja tiettyjä niin kuin aihealueita, missä tarvittaisiin yksinhuoltajille apua. Niin tässä ihan vaan nopeasti nostin niitä tähänkin esitykseen, mutta tosiaan kirjaprosessi on vielä ihan kesken. Mutta ollaan huomattu, että koulutus tarvittaisiin neuvolaan ja lastenvalvojille eroperheiden kohtaamisessa ja neuvomisessa. Että yhä edelleen niin lapsi jää erossa naiselle, vaikka tämä vuoroviikkoinen asumismalli yleistyy, mutta 85% yhä yksinhuoltajista. Naisia yksinhuoltajia noin 130 000 perhettä koko Suomessa ja Vantaan luku en ihan tarkkaa tiedä, mutta kyllä se varmaan nyt jo jotain 9, se oli muutama vuosi sitten 8 000, varmaan noin 9 000 saattaa olla. Tämä on veikkaus, mutta sitä niin kuin tasoa. No sitten tarvitaan hoitoapua tietysti pienten lasten yksinhuoltajille, koska on tosi vaikea käydä millään omilla asioilla, vaikea käydä töissä, riippuen toki tukiverkostoista. Tämä on ihan selkeä. Ja sitten myös vuorotyötä pitäisi mahdollistaa. Moni yksinhuoltaja on alun perin, meidänkin haastatteluista on näkynyt, ollut vuorotyössä, mutta pikkuhiljaa siirtyneet päivätöihin, koska on ihan mahdotonta sit varsinkin, kun on pikkukoululaisia käydä vuorotöissä. Vielä päiväkotivaiheessa se on ollut mahdollista, mutta totta kai hankalaa. No sitten ehkä kaikkein tärkein asia, mitä mekin ajetaan, tämä etävanhempien, monesti isien, miesten, mutta ei aina, joskus on äitejäkin, sitouttaminen lasten tapaamisiin, esimerkiksi tuetuilla tai valvotulla tapaamisilla. Eli aika moni etävanhempi vieraantuu lapsestaan, kun tähän ei riittävän aikaisessa vaiheessa saada apua. Ja sitten ylipäätänsä tämän tasapuolisen erovanhemmuuden nostaminen yhteiskunnalliseen keskusteluun ja lainsäädäntöön on tärkeää. Tämä edellinen hallitus tämän perhevapaauudistuksen käynnisti, mutta se jäi pikkasen vielä puolitiehen, mutta se on jo hyvä askel tähän tasaveroiseen vanhemmuuteen. Siinähän kiintiöidään myös isälle tiettyjä aikoja olla pienen lapsen kanssa kotona. No sitten lasten huolto- ja tapaamisoikeudenkäynnit on hyvä saada maksuttomiksi. Itse olen aikanaan maksanut 30 000 euroa lapseni. Ihan normi tällaisesta tapaamisoikeudenkäynnistä esimerkkinä. Ja se ei ole oikein, että lapsen asiat niin kuin tulee niin kalliiksi sille yksinhuoltajalle, joka muutenkin on niin kuin tiukilla taloudellisesti. No sitten yksi erittäin keskeinen asia on tämä etävanhemman elatuskyvyn säännölliset tarkistukset. Tätä ajetaan jo joidenkin järjestöjenkin niin kuin taholta, mutta tämä ei nykyään toimi. Eli etävanhempi saatetaan vapauttaa jopa 18 vuodeksi. Eli ihan vauvan vanhempi saatetaan oikeudessa vapauttaa elatuksesta sen hetkisen elatuskyvyn perusteella. Siihen pitäisi saada joku säännöllinen, esimerkiksi Kelan tarkistama systeemi. No sitten ylipäätänsä yksinhuoltajat ovat yliedustettuna työttömyystilastoissa ja erilaisten Kelan tukien saajissa, eli tämä taloudellinen tilanne pitäisi paremmin turvata esimerkiksi korkeammilla tuilla tai jopa verovähennyksillä. No niin, sitten mennään ihan toiseen teemaan. Tässä vähän pompitaan, mutta ei voi mitään. Eli täällähän on valtava iso vieraskielisten osuus jo, onko se nyt noin joka 3. vantaalainen on vieraskielinen ja se määrä kasvaa ihan räjähdysmäisesti. Meillä on myös aika pahaa segregaatiota havaittavissa niin kuin tietyillä alueilla, että ei ole mitenkään tasaisesti jakautunut tämä maahanmuuttajien
ja kantaväestön niin kuin sijoittuminen Vantaalla. Ja Suomen ja Ruotsin opiskeluun on mahdollisuuksia, mutta jonot on pitkät ja sitten etenkin jos jää kotiin hoitamaan montakin lasta, niin etenkin näiden vieraskielisten äitien käytännössä mahdollisuudet kotoutua ja oppia suomea tai ruotsia on aika heikot. Nyt on itse sellaisessa tiimissä just töissä, jossa tähän yritetään kiinnittää huomiota. Ja Vantaan kaupunki on vuoden alusta aloittanutkin nimenomaan tämän kotoutumispalvelujen tarjoamisen sitten niin kuin lakisääteisenä. No sitten vieraskielisillä pitäisi olla myös aito mahdollisuus päästä kuntouttavaan työtoimintaan, jos heilläkin voi olla terveydellisiä ja toiminnallisia haasteita tai työkokeiluun tai tähän taloudellisesti tuettuun työhön, jota ennen kutsuttiin palkkatuetuksi työksi, mutta heillä on yhä edelleen paljon vaikeampi päästä näihin. Siellä on tietyt kielitaitovaatimukset estää. Tähän pitäisi saada mun mielestä vähän helpotuksia vieraskielisille, jos me halutaan, että he työllistyvät ja kun me halutaan, että he työllistyvät. Ja sitten rasismi on yhä edelleen, niin kuin nykypäivää myös Vantaalla. Nyt on Vantaan kaupungilta anonyymi rekrytointijärjestelmä helpottanut. Siis meillä on tosi paljon erikielisiä työntekijöitä ja se on rikkaus. Meilläkin on meidän kansainvälisellä osastolla, siinä on siis työllisyyspalveluita myös ja meidän kotoutumispalveluita, niin 115 työntekijää, niin yli puolet alkaa olla jo vieraskielisiä meillä. Ja sitten tästä, kun oli näiden pitkäaikaistyöttömien parissa 3 vuotta, niin siellä kyllä siis siellä ollaan ne vasemmistolaisten arvojen ytimessä, kun tällaisten pitkäaikaistyöttömien, jotka ei enää tule välttämättä koskaan palaamaan työelämään, heidän kanssa toimitaan, että mikä se ihmisen arvo on, vaikka hän ei olisi tämmöinen veroeuroja tuottava yksikkö, niin kyllä mun mielestä siis pitäisi olla oikeus sairauspäivärahaan. Kela ei päästä kovinkaan helposti sairauspäivärahalle näinä päivinä. Eläkkeeseen, kuntoutukseen, näihin ei ole tämmöistä subjektiivista oikeutta, vaikka pitäisi olla. Palveluja omalla kielellä ei monesti löydy, eli vaikka teoriassa pitäisi omalla kielellä saada palveluja, ei sitten asiakkaat kertoo, että ei saa, vaikkapa aikuissosiaalityössä, Kelassa. Että se on hankalaa, sitä hankaloitetaan, vaikka se oikeus pitäisi olla. Ja sitten niin kuin sanottu tuossa äskeisessäkin diassa, niin suomen ja ruotsin kielen opiskeluun pitäisi päästä, mutta halukkaita on nyt niin paljon. Siellä aika rupeaa loppuun. No sitten, jos voi vielä näyttää nopeasti, ihan mielenkiintoinen dia. Tässä on ihan tuoreet luvutkin, eli tästä nähdään nämä suurimmat kieliryhmät. Ja Venäjä on siellä ykkösenä ja sitten tietenkin monet, Ukraina nousee, mutta kannattaa huomioida suurin osa ukrainalaisista osaa venäjää, mutta heillä on äidinkieleksi tietysti merkitty Ukraina. Et täällä ei ole vastoin yleistä käsitystä, että vieraskieliset pärjää sillä englannilla, tehdään esitteet englanniksi. Se ei ole Vantaalla näin, eli meillä on ihan muut kielet, jotka täällä jyllää, ja ne näkyy tuolla meillä töissäkin, eli arabia, albania, somali, vietnam, kurdi ja kurdin eri murteet ja se Venäjä. Eli tästä näkee tämän valtavan volyymin ja kasvaa vaan, koska myös vieraskieliset tekevät enemmän lapsia kuin kantasuomalaiset. Siksi tämä määrä kasvaa. Joo, seuraava. No niin, vielä tällainen kartta. Siinä näkyy nämä segregoituneemmat lähiöt, eli Myyrmäki, jossa ollaan nyt, Hakunila ja Kivistö kasvaa kovaa vauhtia. Vieraskielisten siis määrät prosentteina ja asukasmäärinä. Ja tuolla näkyy oikeassa yläkulmassa, että jo 30 kohta huidellaan. Että toivottavasti herättää ajatuksia ja keskustelua. Siis todella tärkeitä teemoja. Siis kerta kaikkiaan itse ainakin mulle tuli heti mieleen se hirveä taistelu, joka mulla oli Kelan kanssa, kun mä sairastuin. Ja enkä meinannut sitten päästä eläkkeelle ollenkaan. Ja sitten mut pakotettiin olemaan niin kuin työttömänä, vaikka en ollut työkykyinen. Mutta tuliko teille mieleen mitään näistä? Kuka aloittaa? Saara varmaan. Ihan kauheasti tuli mieleen asioita. Ei kun siis positiivisella tavalla, niin kuin että tärkeitä aiheita ja myös monta sellaista just, mitkä vähän ristestään kanssa niin kuin omankin aiheen kanssa ja oman kokemuksen. Eli
tästä yksinhuoltajista alkaen, niin nimenomaan tämä todella tärkeä teema, nämä tapaamissopimukset. Muistan, että ehkä on myös sulta lukenut, olet kirjoittanut jossain myös tästä, kun tämä nyt ehkä ihan kuntatasolla ole ratkaistavissa, mutta silti tärkeää, kun lapsella voi olla yksi virallinen osoite, vaan ainoastaan. Eli myös siis olen ollut itsekin siinä tilanteessa, missä mun puoliso, jolla meillä on ollut yhteishuoltajuus, ex-puoliso, niin silloin muuten ei oltaisiin tässä tilanteessa, jos se olisi ex-puoliso. Ei ole saanut mitään tukia, koska lapsen virallinen osoite on minun luona ja sitten joudutaan kikkailemaan. Lapsethan ei hyödy tästä mitään ja silloin se tekee paljon vaikeammaksi kaikki tämmöiset yhteishuoltajuuteen liittyvät asiat. Ja jos mä vielä hyppään, niin kuin puhuit tästä kotoutumisesta, niin toi on kyllä niin kuin tämä kieliasia on semmoinen, mitä mä mietin itse päivittäin ja tosi paljon, koska siis just tämä englanti nostetaan herkästi esille myös, kun suurin osa niin kuin omasta lähipiiristä on vieraskielisiä, niin tämä, että kun kieleksi myös vaihdetaan englanti. Oletetaan, että ihmiset osaa englantia ja myös niin kuin ihan arkipäivässä toki myös meille huomioitava asia, kun ihminen puhuu vähän murrettua suomea, niin me käytetään sitä selkokieltä, selkeätä, mistä mainitsit Lukas, että voidaan niin kuin tukea myös ihan omalla toiminnalla, mutta varsinkin näissä palveluissa, että oikeasti voitaisiin Suomi ei ole helppo kieli, ei ole, niin joo. Joo, toi on tosi hyvä nosto tämä selkokieli ja sitten myös se oikeus niihin tulkkeihin, mikä ei toteudu aina. Mä oon aina sanonut, että työllisyyspalvelut ei ole se paikka, missä niinku harjoitella. Se ei ole suomen kielen kurssi, kun siinä on ihmisen ja perheen niinku oikeusturvasta ja toimeentulostakin kyse. Et siellä pitää asiat niinku ymmärtää. Niin kuin tästä tuli ilmi, että suomenkielisetkään aina ymmärrä, niin saatika sitten, jos sä vaikka kuinka puhuisi selkokieltä, jos se toinen ei osaa sitä suomen kieltä. Mutta tosi hyviä nostoja kyllä. Mua kiinnosti kuulla, että olisi jotenkin yliedustettuja justiin yksinhuoltajat näissä työllisyyspalveluissa, niin mikä tässä niin kuin vaikuttaa niin suuresti sitten siihen, että tämä on haastava kynnys päästä yli taas perheissä. Ja mua kiinnostaisi, että millä tavalla pystyy tukemaan erikseen sitten näitä huoltajia että lapsia. Joo, no nyt valitettavasti mä yritin kysyä täältä mun puoluetoverilta, kun hän on kova tilastonikkari, että olisiko näitä just sellaisia lukuja, tilastoja tähän, mutta ei ehditty nyt saada, mutta voidaan vaikka myöhemmin toimittaa. Niin kyllä siis itselläkin oli paljon yksinhuoltajia asiakkaina siellä työllisyyspalvelujen puolella ja kyllä se vaan on niin kuin erilaiset haastavat tilanteet sitten, jos on erityislasten, monilla oli erityislapsia, useampikin. Ja itse, niin kuin mulla on vain yksi lapsi ja hän on NS niin kuin normilapsi, jos kukaan on enää nykyään normi, niin kun niin paljon diagnosoidaan kaikkea, niin sekin on ollut niin kuin haastavaa ilman tukiverkostoa, että yksinhuoltajillakin on hyvin erilaisia tilanteita, mutta kyllä se niin kuin lähtökohtaisesti on aika vaikea, kun meidän yhteiskunta on rakennettu niin, että pitäisi siellä 8 tunnin työpäivä tehdä matkoideen, jolle ei ole 100% etätyömahdollisuutta, niin se voi olla vaikea näihin lasten haasteisiin, päiväkotien aukioloaikoihin, jos on vuorotyötä. Ja pikkukoululaiset, iltapäiväkerho pelastaa paljon, mutta esimerkiksi 3. luokalla ne päivät saattaa olla 3-tuntisia koulussa. Mä olin itsekin sitä yllästynyt, mun oma lapsi on 4. Nyt on vähän pidemmät päivät jo. Mutta miten sä aikuisena pystyt menemään kauemmas tekemään sen 10-tuntisen työpäivän, jos sun lapsi on vaan pieni 7-vuotias tai 8- tai 9-vuotias, vaan 3 tuntia koulussa. Niin ehdottomasti pitäisi saada iltapäiväkerhot siis niin kuin 3. luokalle yksinhuoltajille. Ja sitten sulla oli kysymys näistä, että nämä on niin kuin mun nähdäkseni näitä syitä, miksi ollaan sitten työttömänä. Tai vaikka opiskellaan mieluummin, kun yritetään sinne työelämään. Sulla oli just huoltajista, anteeksi, voitko vielä sanoa sen, että siis miten huoltajia tuetaan? Ja mä kiinnostin, että miten justiin niin erikseen, kun siinä tietenkin on 2 osapuolta, jos on yksinhuoltajaperhe, että millä tavalla tuetaan lasta ja sitten vanhempia? Tai millä tavalla se on niin kuin puutteellista suuresti? No se on ihan
niin kuin hirveän puutteellista, että näissä meidän haastatteluissakin, me ollaan siis, ne on kantasuomalaisia yksinhuoltajia tässä vaiheessa ollut, mutta ympäri Suomea, niin siellä on tullut niin kuin se hyvin esiin, että jolle se oma äiti, eli se lasten isoäiti ole käytännössä auttanut, niin tosi heikoilla on oltu, että ei saa mitään tukea. Ja itsekin muistan Vantaalla taistelleni siis 2 tunnista kuussa, siis maksullista lapsihoitoapua. Ei ole, jolle oma tukiverkosto hoida, niin ei ole mitään apua, niin kyllä se uuvuttaa. Ja sitten kun monella yksinhuoltajalla on se kaikki se tienauspainekin siinä vielä. Ja mäkin on, Elina ja muut muistaa Taru, kun mä oon tännekin tuonut pienestä asti sitten kokouksiin, mutta se nyt on toinen. Ja se lapsi kulkee siis joka paikassa mukana, niin onhan se, kun sitä tekee vuosia. Ja kun tämä vanhemmuus ei jakaudu niin kuin tasan, että just pyritään tuomaan sitä esiin, että olisi tätä vuoroviikkovanhemmuutta, jossa siis 50-50 suunnilleen jakautuu ja siinä kulutkin tasataan, kun monet naiset etenkin jää aivan yksin maksujen ja lasten kanssa. Ja nämä isät ikävä kyllä sitten etääntyy, niin se pitäisi sieltä hyvin varhaisesta neuvolavaiheesta jo alkaa rummuttaa, että vanhemmuus ei lopu. Vaikka te eroaisitte, niin vanhemmuus jatkuu, että muistakaa pitää siitä vanhemmuudesta huolta. Sitten nämä etävanhemmatkin voi huonosti ja katuvat kyllä, että paljon sitten kadutaan sitä, kun menetetty se kontakti siihen lapseen. Mä voisin puhua tästä siis viikkoja, että anteeksi, sanokaa sitten vaan kun lopetan. Luukas haluaisi kommentoida. Joo, mä sitä mietin, että kun sen yksinhuoltajan työ on se, voi olla työaika on 8 tuntia niin kuin päivässä, mutta sitten alkaa se vanhemmuus ja se on myös niin kuin ihan työtä, että sä hoidat ruuan, sä hoidat tiskit, sä hoidat koirat ulos, sä hoidat kaikki nämä asiat ja sit sä hoidat sun lapset nukkuu, sit sä ehdit 20 minuuttia olla ehkä puhelimella, sit sä menet nukkumaan. Niin miten me voidaan tukea tavallaan sit niitä vanhempia, kun niillä ei oikeasti riitä ne voimavarat, koska heidän pitää tehdä ihan hirveästi. Niin ei riitä se tavallaan, että se aika loppuu vuorokaudessa kesken, että pystyisi rentoutumaan edes hetken. Että niinku meidän on saatava jotenkin apua tähän tilanteeseen. No tämä on se kaikkein keskeisin kysymys, että mistä sitten palauttavaa aikaa sille yksinhuoltajalle. Ja kun me ollaan haastatteluissa, niin meidän yksinhuoltajahaastatteluissa tätä kysytty, niin että ehditkö palautua yksinhuoltajuuden rasituksista, niin siellä tulee monesti naurua vastauksessa. Et se on niin absurdi kysymyskin jo, kun varsinkin jos puhutaan niin sanotusti totaaliyksinhuoltajista, jotka on totaalisen yksin, kun on erilaisia yksinhuoltajatilanteita. Mutta kyllä minun nähdäkseni niin kuin se on se toisen vanhemman sitouttaminen alusta asti. Onhan tietysti ihmisiä, jotka eivät kykene vanhemmuuteen, on alkoholismia ja muuta, mutta se ei selitä tätä kaikkea. Kyllä se on yhteiskunnan näissä rakenteissa ja asenteissa pitkälti, että edelleenkin nähdään, että naisen tehtävä on hoitaa ne lapset ja mies voi lähteä ja vaikka perustaa sitten uuden perheen hylätäkseen nekin lapset. Tämä on karrikoitu, mutta siis niin kuin, kyllä arvoista asenteista ja sieltä niin kuin ruohonjuuritason työstä ja myös silloin, kun se ero tulee, se tulee monesti pikkulapsiaikana, joskus jo raskausaikana, niin siihen pitäisi niin kuin viranomaisten puuttua ja antaa tukea kaikille. Niin kuin sanot, myös lapsille, riippuen lapsen ikätasosta, lapsille eroissa, mutta molemmille, sekä äidille että isälle, tai jos on samaa sukupuolta, niin molemmille niin kuin vanhemmille. Oliko? Joo. Tässä oli, tämä on niin kuin ihan hirveän, niin kuin, ja sitten tästä olisi ollut varmaan keskustellaan nyt sitten tässä lopuksi, meillähän on hyvin aikaa tässä, niin esimerkiksi tästä mä haluaisin Petrinalta kuulla, että mikä on se leikkausten määrä, mikä esimerkiksi kuntouttavan työtoimintaan nyt on kohdistunut. Hyvänä esimerkkinä se Cafe Popolo tuolla Isomyyrissä. Joo, hyvä kysymys ja tosiaan tässä pitää olla lojaali niin kuin työnantajallekin, että tiedä mitä kaikkea voi vastata, mutta ja mä olin viime vuonna kuntouttavaa työtoimintaa, 3 vuotta olin kuntouttavaa työtoimintaa ohjaamassa, niin kyllä se niin kuin näkyy nämä Vake Hyvän säästöpaineet, vaikka ei aluevaalipaneelissa ollakaan, mutta siinä, että nämä ostopalvelupaikat niin kuin laitettiin kiinni, olikohan se elokuussa, tuli sitten tietoa, että ei ole varaa enää ostopalvelu, eli kaikki kuntouttava niin kuin, nämä niin kuin sijoitukset keskitettiin siis kaupungin 3 yksikköön, jotain Tikkurilassa, Luksi ja sitten Reeli Koivukylässä sitten tuossa Tuupakassa toi Koutsi. Esimerkiksi tällä Länsi-Vantaalla ei ollut sitten yhtään, että oli se järkyttävä tilanne niin kuin Länsi-Vantaalle etenkin.
Mutta nyt pitää sanoa, että mulla ei tästä vuodesta ole niinku tietoa, pitäisi haastella kollegoita, koska mä siirryin sinne kotoutumispuolelle. Mutta onhan se, että ihmisen, jolla on jo muutenkin heikko kunto ja se on tosi elämänlanka, hyvä kun nostit tämän kafepoppolan, sinnekin on ohjannut, niin siis elämänlanka, että lähtee sieltä kotota, vähän tekee jotain. Mun mielestä niin kuin pitäisi nähdä tällainenkin omana arvonaan, että sille ihmiselle mielekästä tekemistä, että vaikka se ei olisi yhtään tuottava enää, niin hänellä on hyvä, parempi olla ja näin poispäin. Käsittääkseni siellä se oli niin kuin henkireikä todella monelle, siis tämmöiselle syrjäytyneelle. Eli siellä he meni syömään sinne, se oli todella halpaa se ruoka ja näin poispäin, että niin kuin tosi tärkeä tämmöinen, niin kuin, että ne varmaan ne ihmiset syrjäytyy entistä pahemmin sitten, eikä heistä varmaan ehkä välttämättä ikinä ole enää mihinkään. Joo, Elina. Niin, mä kuulin 4 aikaa Hesarissa oli juttu, että valtio taas leikkaa sosiaalipalveluista, vammaisten palveluista, vanhushuollosta, lastensuojelusta. Ja sitten siellä sanottiin myös, että kuntouttava työtoiminta siirtyy kunnille. Että just kun on saatu tähän työllisyyspalveluiden uudistus, niin sitten kuntouttava työtoiminta siirtyisikin kunnille. Ja muka siitä tuli säästöä. Oli siinä Hesarin jutussa ainakin näin. Ja sitten näistä uimahalleista, niin meillähän tosiaan täällä Länsi-Vantaalla laajennetaan ja peruskorjataan joskus vuosikymmenen loppupuolella tämä Myyrmäen uimahalli ja sitten Kivistöön tulee uusi uimahalli sitä ennen. Et ilmeisesti se toimii niin kuin väistötilana. Ja sitten se Myyrmäen uimahallissa on semmoinen erikoisuus, että kun siellä on niin kuin portaat, että ei pääse apuvälineellä sinne pukuhuoneeseen, niin siellä on 2 tämmöistä erityispukuhuonetta. Ja maanantai, tiistai ja keskiviikko on yleisiä vuoroja niissä. Toinen on naisten puoli ja toinen on miesten puoli. Mutta sitten tiistait ja torstait on semmoisia ja ainakin osapäivästä, että voi varata sieltä vuoron. Sitten siellä on aamupäivästä, kun siellä on ryhmiä, mutta sitten iltapäivästä voi varata itselleen vuoron. Voi koko perhe mennä sinne tai yksin, että se on mahdollista. Sieltä kassalta kysyy sitä asiaa, niin että se nyt jonkun verran auttaa. Ja sitten oli aikaisemmin tuolla Korson uimahallissa naisten vuoro ja nyt on Martinlaakson uimahallissa lauantai-iltaisin naisten vuoro, uintivuoro. No, miksei voisi olla vaikka muun sukupuolisten vuoro tai jotain tällaista. Että se olisi tosi hyvä. Että tällaista on Vantaalla kehitetty. Myyrmäki, jota menee erikoisuus, muissa uimahallissa ei tämmöistä varattavaa pukuhuonetta olekaan. Joo. Selvä. Oliko täällä muilla vielä, tuliko mitään kysymyksiä mieleen? Nyt on sana vapaa. Ihan mielellään kuultaisiin varmaan, että jos tuli mieleen näistä esityksistä jotakin. Otatko se tuon mikrofonin tuosta? Joo, todella tärkeitä aiheita, kun itse olen ollut yksinhuoltaja ja sitten on vajaakuntoinen ja yksinhuoltaja vajaakuntoinen ja pitkäaikaistyötön taustalla, kun ei ole ollut sitä just niitä tukiverkkoja. Että on ollut kyllä raskas elämäntilanne aina, että niihin täytyy kyllä saada parannusta ja ylipäätänsä tähän taloudelliseen pärjäämiseen ja työllistyminen. Just tämä kunta, mä oon just siinä samassa tilanteessa, kun mainitsit, että Kela ei päästä. Lääkäri kirjoitti sairauslomatodistuksen, vähän mielialan takia. Ei, Kela ei anna sairauspäivärahaa. Joo, mä tiedän. Pidetään nyt työttömän. Tosi epäoikeudenmukainen. Tietävät, mutta koskaan ei ole lähdetty kuntouttaa, että mikä ammatti mulle sopisi loppujen lopuksi. Ei koskaan ole sitä suostuttu kartoittaa. Pompoteltu vaan Kela, työvoimatoimisto, Kela-työ. Tätä se on ollut. Joo. Kiitos. Joo, tämä oli tosi valitettavaa, että monesti työttömät niin kuin ajatteli, että nyt ilmoittivat vaan, että olen sairaslomalla. Se tarkoitti sitä, että he on saanut lääkäriltä niin kuin pitkäänkin sairasloman, mutta niin kuin tiedämme, Kelan lääkärit on käynyt jonkun eri lääkiksen ilmeisesti. Sieltä sitten ei se Kelan niin kuin arvio perustuu jäljellä olevaan työkykyyn. Eli ne ei ole niin kuin eri mieltä sen lääkärin kanssa sinänsä, mutta ne niin kuin tsekkaa sen jäljellä olevan työkykyyn. Ja rahasta siinä on kyse. Eli ei ole
Mut ei se ole ihmisarvoista elämää se pallottelu, että kyllä satoja asiakkaita ehdi hoitaa, niin sanotaan, että sairauspäivärahalle pääsi ehkä karkea arvio ehkä 1/4 hakijoista, 1/5. Suurin osa jäi siihen limboon, siihen kuntouttava työtoiminnan limboon. Että onko se sitten kovin niinku ihmisarvosta kohtelua, niin ei minun mielestä. Tässäkin on sitten semmoinen asia, että mähän raivostun aina ihan hirveästi tällaisesta epäoikeudenmukaisuudesta. Ja mä olen haastanut Kelan oikeuteen ja voittanut Kelan siellä. Kyllä, oli nimenomaan yhdestä mä olin silloin työelämässä vielä, oli yhdestä sairaslomasta kysymys. Ja heidän mielestään mä en ollut sairas ja mä sain ne sitten jälkikäteen ne sairaspäivärahat, kun oikeus päätti niin kuin sen asian mun hyväksi. Ja sitten Kela on paljastanut mun sairauksia työnantajalle. Siitä tuli oikeusasiamieheltä huomautuksen ja niin kuin kaikkea niin kuin tällaista näin, että tiedän tasan tarkkaan, miten Kelan kanssa pitää toimia. Sinne pitää niin kuin nyrkkiä lyödä niin kuin pöytään. Kuinka monella siis ihmisellä, joka on jo valmiiksi, niin kuin, jos on vaikka niin kuin sairas, ja varsinkin jos on niin kuin jotain mielenterveyden haasteita, niin kuka jaksaa tällaista tehdä? Suurin osa jää niin kuin ilman mitään. Sitten ne on tuolla saavat sitten ehkä toimeentulotukea, jos sitäkään. Juuri näin. Ja olen tuossa viidakossa itse taistellut myös ja joskus todettu, että en ole tarpeeksi sairas, että tarvitsisin kuntoutusta, mutta kuitenkin pitäisi kuntoutua ja että voi tehdä töitä ja näin, mutta että tähän kokonaisuuteen laajemmin ja kun puhuttiin yhteisöstä ja tukiverkoista ja ollaan puhuttu näistä kaikista, niin itse olen esimerkiksi ollut onnekas siinä, että mulla on tosi laajat tukiverkot, mulla on perhe ja myöskin ihan niin kuin taloudellinen tukiverkko ollut olemassa, mitä suurimmalla osalla ihmisistä ei ole. Sä puhuit tästä tämän Cafe Popolon lakkauttamisesta, joo. Niin mä niin kuin täällä nyt itse vedin lankoja täällä yhteen ja mietin tätä yhteisöllisyyttä ja yhteisöä, mikä meillä Suomessa on kulttuurinkin puolesta vähän ollut aina hukassa. Me ei olla luonnostaan semmoista kansaa kauheasti ja sen takia nämä kunnan tämmöiset palvelut, jotkut tämmöiset kahvilat, yhteisöllinen toiminta, missä luodaan se mahdollisuus, kun me ei tuolla välttämättä sitä naapuria moikata, ihmiset jää yksin, on kuntoutuksessa, sanoit, että sullekin oli niin kuin monta asiaa päällekkäin, että on niin kuin yksinhuoltajuus ja sitten, niin mistä sitä tukea saa, niin joo, Kela, palveluasia, mutta muilta ihmisiltä, yhteisöltä olisi tosi tärkeää, että me Vantaalla otettaisiin tämä niin kuin ytimeen näissä. Tämä oli tosi hyvä nosto ja just niin kuin sanoit, niin meidän kantasuomalaisten ehkä synti on just tämä, että sitä naapuria ei moikata eikä järjestetä taloyhtiöjuhlia tai ei kysytä mitä sulle kuuluu ja voinko auttaa. Et sitten tämä on ehkä vähän paremmin näillä vieraskielisillä, että heillä on täällä omat yhteisöt, jopa he on järjestäytyneitä ja siellä mun käsittääkseni saa sitä vertaistukea enemmän. Et aika monen niin kuin ongelmat tuntui siellä pitkäaikaistyöttömien tiimissä, kun oli niin ihan yksinäisyydestäkin. Tämä oli ihan äärimmäisen tärkeä nosto Saaralta. Yksinäisyydestä niin kuin varsinkin kantasuomalaisilla. Et ei enää uskallettu edes lähteä sieltä kotoota minnekään. Ei kauppaan, ei viranomaistapaamisiin, kun ruoankin voi tilata nykyään kotiin. Niin. Ja korona-aika tietenkin pahensi tätä, mutta hyvä nosto. Ja jos vielä tuohon just kun niin kuin nykyisessä ammatissa, en saa niin kuin suoraan sanoa, että missä, mutta että kun osa on maksuton puhelinpalvelu, joka ei liity millään tavalla sosiaalityöhön, niin sinne soittaa meille paljon ihmisiä, jotka on yksin, jotka on just näitä, niin kun ei ole sitä, ja mulle on puhelimessa tuntematon ihminen itkenyt sitä, että kun mä oon jo soittanut terveysasemalle, mä soitin jo kriisipuhelimeen ja kukaan ei kuuntele, mä sanoin, että no mä oon täällä niin kuin
kuluttajapalvelussa, että mä en nyt niin kuin pysty oikein tekemään tälle asialle mitään, mutta siinä se niin kuin näkyy just se, että miten se on ja pistämättä nyt yhtään osoittelematta sormia suoraan jotain yksilöitä kohtaan, niin mitä me voidaan niin kuin kuntana esimerkiksi tehdä, niin tarjota sitä mahdollisuutta yhteisöllisyyteen. Ylipäätänsä alkaa niin kuin kanssaihmisiä kukin omassa elämässä enemmän havaitsen, että kyllä mäkin olen ollut tosi vaikeissa tilanteissa just kun vauvasta asti on ollut yksinhuoltaja, lapsen isä kaukana, suvut kaukana, niin ihan yllättäviltä tahoilta, semmoista empaattisilta avulialta ihmisiltä tullut eniten apua. Ihan yllättäviltä tahoilta, jota olisi koskaan niin kuin uskonut, että auttaa. Niin, vaikka joku naapuri tai joku lapsen päiväkotikaverin äiti tai jotain tällaista. Että kyllä niin kuin hyviäkin ihmisiä on paljon, se kannattaa muistaa. Vasemmistoliitossa erityisesti. Pakko sanoa vielä tähän loppuun. Joo, en tiedä itse kun olen kokenut semmoisen niin pallottelun, kun on tuntenut olevansa pingispallo, niin kuin Kelan ja sitten toimeentulotuen ja kaikkien tällaisten välillä. Että tavallaan mä oon niin monta kertaa ajatellut, että kuinka moni siis tekee vaikka itsemurhan sen takia, että he eivät siis kerta kaikkiaan näe enää niin kuin minkään näköistä valoa, varsinkin jos on yksinäisiä ihmisiä. Niin, että jos sua niin kuin, yhteiskunta tavallaan niin kuin vetää sulta maton jalkojen alta, niin siis ihan varmasti tämmöistä tapahtuu, että on niin vaikeita tilanteita elämässä. Joo, itselle tärkeä aihe. Mulla on kuollut paljon kavereita itsemurhaan, että että kun täällä Suomessakin ajatellaan, että työntekijä, niin se, että sulla on työpaikka, tarkoittaa, että sä oot arvokas. Että jos sä putoat väliinputoajaksi, niin ei sulla tavallaan ole muiden, niin kuin varsinkaan niin kuin vaikka palveluiden mielestä hirveästi ihmisarvoa. Varsinkin jos sä oireilet päihteillä, kun se päihdeongelma ei ole se ongelma, vaan se on se, minkä takia sä oot ajautunut käyttämään niitä päihteitä. Että jos sinulla on mielenterveysongelma ja sä menet lääkäriin ja sanoo, että hoida ensin sun päihdeongelma kuntoon. Ja sitten sä et voi hoitaa sitä kuntoon, koska sä lääkitset itseäsi sen mielenterveysongelman takia. Niin siinä on vaan semmoinen, että se on ihan hirveän syvä suo ja siitä on ihan mahdoton päästä yli. Joo, mulla tuli mieleen myös muutenkin, että usein just he, ketkä tarvii eniten apua, auttaa eniten muita. Et jos puhutaan yhteisöllisyydestä, niin yleensä itse, kun mulla on itsellä kanssa kokemusta, mä oon ollut osastolla tosi pitkiä aikoja, että mä menin päivystykseen ja sitten ne kanssa lähetti mut kotiin ja antoi lääkkeitä. Ja sitten ne antoi 1 päivän annostuksen jotain lääkettä ja lähetti kotiin ja sitten viikon päästä oli silleen, että oho, että nyt taidettiin tehdä pieni virhe ja sitten mä lähdin ambulanssilla Auroraan. Että se on ihan sairasta, miten se menee. Ja sitten kun ei ole resursseja, mutta se nyt ei enää mulle riitä perusteluksi. Että jos ei ole työntekijöitä, sitten ei ole, mutta ihmisiä kuolee. Ei ole kyse mistään hirveän kevyestä asiasta. Kyllähän meidän yhteiskunta on ihan hirveän kova. Et esimerkiksi meillähän on tässä Myyrmäessä on tämmöinen päihdeyksikkö. Se on suljettu yksikkö. Mutta kaikki haluaa sen pois, koska heidän mielestään niin kuin täällä nämä päihteiden käyttäjät pyörii, että kun he on siellä, niin he eivät niin kuin tajua sitä, että sieltä ei pääse kukaan ulos, kun näitä päihteiden niin kuin vierotetaan niistä päihteistä, niin heidät on suljettu sinne sisälle. Mutta meillähän on aika iso porukka tässä muutenkin sitten just näitä syrjäytyneitä ja päihteiden käyttäjiä. Ja mä oon niin kuin yhdessä työpaikassa ollut tekemisissä nimenomaan päihteiden käyttäjien kanssa sekä just käyttäjien ja sitten myöskin heidän, jotka oli päässyt niin kuin eroon päihteistä. Niin se suurin ongelma oli tämä, että päihteiden käyttö, siitä sä saat rikosrekisterin. Eli jos sä saat sen rikosrekisterin, niin sulta sulkeutuu ihan valtava määrä esimerkiksi tulevaisuudessa työpaikkojen niin kuin ovia.
Ja sitten se, että mitä järkeä siinä on, että ihminen, joka käyttää päihteitä, niin sen pitää niin kuin, jotenkin vaan niin kuin maagisesti päästä niistä eroon saadakseen sit jotain hoitoa. Että tämäkin on niin kuin, siis hirveän nurinkurinen tämä systeemi. Joo, tämä on itselle erittäin tuttu aihe, niin tulee paljon asioita mieleen, mutta siis niin kun sekin, että jos sä menet katkolle, niin sit sä saat maksusitoumuksen niin kun pidempiaikaiseen kuntoutuspaikkaan, mutta ongelma on se, että sä joudut katkon jälkeen olla kotona yksin 4 viikkoa ennen sitä ja sun täytyy olla se selvinpäin. Jos sä käytät jotain päihdettä, sä et pääse sinne kuntoutukseen, niin silloin ihmiset retkahtaa. Joo. Ja se on tosi inhimillistä. Joo, totta kai. Ja varsinkin sitten, että jos sä oot siellä kotona yksin, jos sulla yleensä on koti, että sekin voi olla, että ei välttämättä edes ole sitä kotia. Ja toinen asia, mikä mä haluan mainita, niin se, että ihmiset on käyttöhuoneita vastaan, niin nykyiset käyttöhuoneet on päiväkotien pihat ja leikkipuistot. Sen varhaiskasvatuksessa olen myös kokenut, Joo. pitää käydä puhdistamassa piha ennen kuin päästetään lapset ulos, niin siellä käy joku tarkistamassa sen ja tämä olisi täysin estettävissä. Ja tämä ei ole se ongelma, ei ole se käyttäjä, vaan se, että ei ole. Mulla on siis semmoisia ystäväpiirissä semmoisia valtavia menestystarinoita, että on käytetty esimerkiksi 15 vuotta suonen sisäistä heroiinia, eletty ja hengitetty sitä ja sitten ollaan tällä hetkellä jo toimitusjohtajana, että ihan silleen hakemalla päästy, että me menetetään hirveästi, jos me annetaan nuorten syrjäytyä, eikä auteta heitä. Joo. Joo, tähän tuli mieleen, kun mä tuolla kaupunkikulttuuri- ja hyvinvoinnin lautakunnassa olen, niin tähän syrjäytymiseen, niin ehdottomasti me tarvittaisiin lisää etsivää nuorisotyötä ja nuorisotilojen pitäisi olla joka päivä auki. Mehän ajettiin sitä budjettineuvotteluissa, mutta ei se onnistunut sitten. Ja asukastiloja siis, kaikenikäisille avoimia yhteisöllisiä tiloja, niitä tarvittaisiin lisää. Ja niiden pitäisi olla myös iltaisin auki. Koivukylässähän on tämmöinen iltaolkkari kerran viikossa, niin semmoinen pitäisi olla täälläkin. Ja niin, se on myös semmoista ennaltaehkäisevää työtä. Että tämmöiseen just yhteisöllisyyteen ja tämmöiseen kaikkeen panostetaan. Ja myös se, mitä sä sanoit, että kaikilla pitäisi olla mahdollisuus harrastaa, niin se on myös semmoinen ennaltaehkäisevä juttu ja ihmisarvoon liittyvä juttu tosiaan, että se on tosi tärkeää. Niitä esimerkiksi aikuisopiston kurssien maksuja pitäisi alentaa ja uimahallikuntosalilippujen hintoja alentaa ja sillä tavalla myös mahdollistaa sitä harrastamista ihan kaikille. Niin ja sitten jos sä olet todella vähävarainen, että olet vaikka toimeentuletuella, niin kyllä sieltä pitäisi sitten löytyä sitä esimerkiksi vaikka uimahalli vuodeksi se kortti, että voisi edes jotain tällaista, niin kuin se ei maksa kuin se 5,60. Joo, ja sitten pitäisi olla tämmöisiä kulttuuri- ja liikuntaseteleitä, mitä lääkäri voisi määrätä. Että hyvinvointialueen ja kunnan yhteistyö olisi tosi tärkeää tässä. Joo. Joo, tosi tärkeä puheenvuoro. Elina, oletteko te kuullut tästä kaikukortista? Meillä on se lanseerattu nyt, että joihinkin museoihin pääsee sitten vähävaraiset. Esimerkiksi meillä jaetaan niitä kaikukortteja ja varmaan Vake Hyvällä jaetaan. Ja sitten tietääkseni Joo. Ainakin Heurekaan pääsee ja ilmailumuseoon tietääkseni sillä. Ja sitten kyllä aikuissosiaalityön kautta ilmeisesti saa jotain uimahallia. Mutta ensin, että ihminen on siinä kunnossa, että hän pääsee aikuissosiaalityöhön ja saa sieltä palvelua. Mutta kyllä tämä niinku hirvittää vielä, kaikki on samaa mieltä varmaan tässä salissa näistä hallituksen leikkauksista, mutta kyllä se tuolla työkkärin puolellakin näkyy, että miten peloissaan ihmiset on, kun häädetään yhä pienempiin asuntoihin, jopa lapsiperheitä, että niinku ihan kun siinä vaikkapa nyt erityislapsi yksinhuoltajaperhe arjessa ei olisi tarpeeksi, niin sitten pitäisi vielä jonnekin toiselle alueelle siirtyä, lasten koulut, päiväkodit muuttaa, vaan sen takia, että Kela katsoo, että se 2 tai 3 on liian iso perheelle, että mä oon vitsaillutkin, että kun lapsiperheitä häädetään pienempiä ja pariskuntia yksiö, niin minne ne yksiössä elävät, meneekö ne sitten jonnekin
varastoon asumaan. Mutta tämä on oikeasti Joo, ihan joo, järkyttävää. Ja nyt kun Elina kertoi näistä uusista leikkauksista, tänään kun ne on julkistettu nyt sitten nämä uudet pantatut leikkaukset, niin Mutta mua niinku kauhistuttaa siis tää, esimerkiksi näistä lastensuojelusta leikkaaminen. Siis sehän on ihan, Vantaahan mun käsittääkseni on saanut jotain uhkasakkojakin sen takia, että ei ole lastensuojelu niinku kunnossa. Että me ei haluta niinku näitä lukea sit jotain erikoista tai näistä lapsista, jotka sitten vanhemmat. Ne meinaa jotenkin höllentää niitä lakeja lastensuojelussakin, ja ilmeisesti vanhusten ja vammaistenkin palveluissa jotenkin, että pystyttäisiin sitten näihin säästöihin. Ja sitten ne tosiaan siellä kuntouttavan työvoiminnan siirrolla kupittelee saamansa myös se säästö. On se tosi hurjaa, 200 miljoonaa euroa ja vielä, oliko se eilen vai toissapäivänä oli semmoinen uutinen, että ne ei leikkaisi just näistä, mutta nyt ne sitten päättikin leikata näistä. Mutta sehän on semmoisesta just mistä ei voida leikata. Ja taas hyvinvointialueelta se rahoituspohja on muutenkin alhainen, niin miksi sote-palveluista taas pitäisi leikata? Joo, mutta jotenkin tämä meidän yhteiskunta toimii niin kuin järjettömällä tavalla, että me ei niin kuin ennaltaehkäistä näitä ongelmia, vaan me sammutetaan tulipaloja koko ajan. Eihän tässä ole niin kuin mitään järkeä. Ihan sama on terveydenhoidossa ja joka puolella. Eli että jos sä meet vaikka lääkäriin, niin sä pääset sinne vasta sitten, kun sä oot sairas. Petri. Joo, tästä ennaltaehkäisystä just, että en tiedä, onko siellä sitten ideana, että esimerkiksi lastensuojelun leikkauksissa, että niistä sieltä voitaisiin leikata, jos sitten perheiden ongelmia, niin kuin Saarakin toi hyvin esiin, että ennen kuin ne paisuu liian suuriksi, niin siihen sitten panostettaisiin, mutta onkohan niin kaunista ajatusta siellä tuskin. Mutta että lastensuojeluahan ei tarvitsisi tässä mitassa, ei tarvittaisi edes, jos perheet sais apua ajoissa. Ja just tämä suuri avioerojen, avoerojen määrä on myös yksi. Ja sitten myös vieraskielisten kasvava osuus, että sieltäkin on tullut paljon sitä lastensuojelun asiakkaita. Ihan kulttuurierotkin voi näihin niin kuin vaikuttaa. Että on niin kuin vaikka joku rangaistuskäytäntö, niin eri kulttuureissa vähän erilainen. Että. Saara, ole hyvä. Joo, ja tuosta näihin liittyen, niin mun oma poika esimerkiksi kävi tämmöisessä kaupungin järjestämässä, mikäköhän sen nimi oli, eroryhmä, erokerho, joku niin kuin tämmöinen palvelu oli, missä nämä lapset tapas, oliko se kerran viikossa, jossa oli just myös niin kuin erottu ja he sai siellä keskustella tästä erokokemuksesta. Mä en tiedä, onko se olemassa, tästä on muutama vuosi sitten, mutta tämän tyyppiset palveluthan on niin kuin kans just sitä ennaltaehkäisevää sitä ja se on meilläkin esimerkiksi positiivisesti näkynyt, että sitä käydään vieläkin. No silloin siellä, me puhutaan eroryhmästä, mä en tiedä onko se oikea nimi, niin eroryhmässä me tehtiin sitä ja tätä ja niillä oli kanssa niin kuin näin ja myös se lisää sitä yhteisöllisyyden tunnetta. Joo, on niitä, sen verran sanon, munkin lapsi on käynyt, että kyllä niitä ainakin muutama vuosi sitten vielä oli, en tiedä, kun Vaivi sanoi, että järjestöiltä leikataan, että se oli järjestöjen pyörittämiä monesti nämä eroryhmät. Joo, ei mitään, otas nyt, mikähän mulla oli mielessä tässä, niin jotenkin siis se, että se vertaistuki, oli se sitten sairauden tai joku elämäntilanteen, niin se on niinku se maailman paras niinku tuki ihmiselle. Siis sieltä sä puhut niinku samassa tilanteessa olevien ihmisten kanssa, niin sä saat sieltä niinku valtavasti voimavaroja. Mä voin uskoa. Joo, kerro. Siis just tämä, että esimerkiksi neuvolahan on aivan ihana palvelu ja niin kauan kuin mä itse tiedän, niin toistaiseksi toimii hyvin ja haluaisin sitä niin kuin säilyttää, koska just siellä on tätä vertaistukea. Mun niin kuin ainut vertaistuki vanhemmuudessa ikinä on tullut neuvolan äitivauvaryhmästä aikanaan. Sieltä mun ainut läheinen äitikaveri on niin kuin sattumoisin mun ystävät ei ole halunnut hankkia lapsia, ei siksi, että en haluaisi, mutta ei ole ollut. Niin tämmöisiä niin kuin palveluita. Ja halusin tähän just sen, mitä Petriina aiemmin sanoit, niin kanssa, että niin kauan kun näitä leikkauksia tehdään ja kurjistetaan ja tehdään ja me täällä
pohditaan yhdessä kaikkia tapoja, millä tavalla me voidaan niin kuin omalta osaltamme parantaa, mitä vasemmistoliitto voi tehdä, niin se mitä sä sanoit, niin se mitä voi yksilönä sillä aikaa tehdä, niin tämä kuulumisten kysyminen ja se, että on silmät auki, kun kulkee tuolla ulkona, niin se auttaa jo niin kuin tosi paljon ilman, että siitä tarvitsee meidän yksilönä ottaa koko maailman huolia harteillemme, mutta pienillä teoilla. Ja mun mielestä vasemmistoliitto on siinä mielessä niin kuin hyvä, että me tarjoamme siis, me kerromme mikä on ongelma, mutta me tarjoamme myöskin ratkaisuja siihen. Eli että me emme vaan niin kuin esitä, että tämä asia on ihan hirveän pielessä ja sitten uhriuduta sen takia sitten, vaan meillä on ne ratkaisut valmiina ja sitten myöskin se, että ne perustuvat arvoihin. Mutta meillähän ihmisillä on tunnetusti ja puolueella on erilaiset arvopohjat ja Niin, mä sitä mietin, että tässä on puhuttu näistä keinoista, että me tarvitaan ennaltaehkäisyä, me tarvitaan palveluja, me tarvitaan lisää henkilökuntaa ja että meillä on selkeä niin kuin, idea siitä, että me tarvitaan nämä. Niin onko teillä panelistit näkemyksiä tästä, että miten nämä kaikki rahoitetaan? Sitähän oikeasti jotenkin kiinnostunut tästä asiasta. no niin, onko kellään? Minulla on, mutta haluuko joku muu aloittaa? Elina. No vasemmistoliitollahan on vaihtoehtobudjetti, missä on hyvin paljon niinku vaihtoehtoja siihen, että miten voidaan rahoittaa palveluita, mutta yksinkertaisesti sillä tavalla, että vahvistetaan työllisyyttä ja kehitetään verotuksen oikeudenmukaisuutta, niin on arvioitu, että me saataisiin 4 miljardin lisätulot valtiolle ja yhteiskunnalle kaiken kaikkiaan just näitä palveluita sitten rahoittaa. Ja sitten jos me ei vaikka yritystukiin laitettaisiin niin hirveästi rahaa tai aseisiin tai kaikki ylimmän johdon palkkoihin ja tämmöisiin asioihin, niin sieltä saataisiin varmaan sitä rahaa. Se on arvokysymys myös, mihin sitä rahaa käytetään. Että työllisyys on just niitä isoimpia kysymyksiä tässä, koska sehän tuo lisää verotuloja, mitä enemmän meillä on työntekijöitä. Joo, ja sitten se, että mä en tiedä, missä vaiheessa se EU se semmoinen asetus on, että jokainen tämmöinen pörssiyhtiö joutuisi maksamaan siis veroja siihen maahan, missä ne toimii. Sehän oli ainakin tuloillaan jossain vaiheessa, mutta nämä näiden porsaanreikien tukkiminen olisi tosi tärkeää verotuksessa. Saara. Kaikki edellä mainitut, tosi hyvä kysymys, kiitos siitä, koska nimenomaan sitähän meiltä kysytään, että no millä te nyt meinaatte tämän hoitaa. Kaikki nämä ja moni muu ja yksi, mikä tulee itsellä vielä tähän, just se mitä mä sanoin siinä aiemmin omassakin esityksessä, että kun se on se investointi, se tuottaa, se on investointi, että se, että otetaanko me sitten lainaa, niin se, vaikka sä otat lainaa, niin tämä tulee maksamaan monin kerroin itsensä takaisin. Nämä asiat, mitä te mainitsitte, niin kun se ei ole sinänsä, kun niitä katsotaan tämmöisenä yksittäisenä kuluerinä, että nyt me maksetaan tästä näin nyt tämä summa ja se häviää sinne jonnekin. Kun ei se häviä, kun se tuottaa takaisin. Tällä hetkellä Suomen valtiota hoidetaan kuin yritystä ja sehän ei, oikeasti toimi näin. Saanko vielä? Mä tiedän, että sä vähän tälleen provosoit oikeisto. Se oli hyvä kysymys ja Elinalla oli hyvä vastaus, mutta mä heittäisin kaikille vastakysymykseen tällaisia kysymyksiä, että miten me maksetaan tulevaisuudessa tästä nykypolitiikasta aiheutuneet kulut, koska se lasku tulee olemaan ihan valtava. Ja mä oon aina sanonut, että parasta työllisyyspolitiikkaa on panostus lapsiin ja nuoriin. Joo,